oli kolmonen, nelonen oli tossa, vitonen oli tossa, kutonen oli tossa ja sinne lähdettiin tänne. Aa niin joo, sit tuli se. Tervetuloa Pälkäneelle Pirkanmaalle. Alkamassa on 12 pyöräsuunnistuksen Suomen Cupin osakilpailu. Kausi on pyöräsuunnistuksen osalta jo pitkällä. Kansainvälinen kausi jatkuu syyskuun puolessa välissä Bulgaariassa. Kotimainen pyöräsuunnistuskappi päättyy lokakuussa Kuortaneelle. Tänään on vuorossa kuitenkin keskimatkan kilpailu, jossa kaikki Suomen kovimmat pyöräsuunnistajat ovat mukana. Tervetuloa mukaan! Kohta on täys rähinä päällä. Oot Mika ollut mukana tässä pyöräsuunnistuksen Suomen Cupissa oikeastaan jokaisessa osakilpailussa jollain tavalla. Minkälaisia mietteitä on tästä kesästä tähän mennessä? Meillä on hyvä kausi ollut. Meillä on koko kaudessa 13 kisaa, nyt mennään 12. Meillä on saatu maantieteellisesti laajennettua tätä. Meillä on pitkin Suomeen osakilpailuja. Ja jos pitää erikseen nostaa yksi asia, niin kyllä mä tuon Kainuun Rastiviikon ja Puolangan kunnan panoksen nostasin tänä vuonna. Et siellä oli hieno vastaanotto ja ollaan saatu sieltä seudulta nyt tämmöinen vuotuinen tapahtuma mukaan pisukuppiin. Tänään sitten kohta alkamassa tuo toiseksi viimeinen osakilpailu. Toimit itse ratamestarina. Mitkä on ratamestarin odotukset ja mitä tuolla niin kuin maastossa urheilijat odottaa tai mitä he ehkä yllättyvät sitten siinä? No meillä on tosi hieno pyöräsuunnistusmaasto tänään, että tässä on niin ratamestarina ilo toimia, että on vaikea tehdä huonoja ratoja tämmöiseen maastoon. Että ihan loistava maasto ja radoilla on rytmitystä. Pääsääntöisesti ne on tosi vauhdikkaita, että semmoinen niin sujuva eteenpäin vievä ennakoiva suoritus ja sitten parilla ratkaisuvälillä oikeat reitinvalinnat, niin ne tulee ratkaisemaan. Tuolla on kyllä hienon näköistä maastoa, mitä ollaan nähty, kangasmaastoa ja ilmeisesti se tulee pitämään huolen siitä, että vauhti on tänään kova. Vauhti on tänään kova, että siellä on toki tuommoinen niin kuin tiukka harju, joka halkoo tuon maaston, eli siellä tulee myös fyysisyyttä sen kautta. Ehkä miesten radalla jonkun verran enemmän vielä siihen puoleen, mutta tosiaan vauhdit keskinopeudet tulee olemaan kovia. Tuo keskimatkan kilpailu ohjeajallisesti siellä 45-55 minuutin paikkeilla. Arvioit, että 44 minuuttia tulee tänään olemaan nuo voittoajat. Mitä ajattelet aamupäivän osalta, kun jo kilpailtiin, niin siitä, että siihenkö se voittaja-aika menee? No joo, aamupäivällä mentiin aikalla siihen, mitä ajateltiin. Ja jos tosiaan miettii tota ihanneaikaa, niin nyt iltapäivällä ajetaan sinne ihanneaikojen alarajalle. Ihan tarkoituksella kaksi starttia saman päivän aikana, niin sillä vähän painotettu pikkusen lyhempiä ratoja saadaan sitä kautta myös sitten vauhtia pidettyä. Meillä on oikeastaan kaikista tai koko Suomen kovin kattaus tänään miehiä ja naisia mukana. Mä itse tuossa kattelin, että Falunin tulosten perusteella Haaga ja sitten Saarisen Henna voisi olla semmoiset iltapäivän nimet tähän TV-kisaan, jotka voitot vie, mitä itse luulet.
No ei varmasti paljon pieleen mene, että Andre Haaga voitti tuossa aamupäivällä tuon sprintin. Siihen ehkä Samuel Pökälän nyt on keskimatkalla tuore Suomen mestari ja viime vuoden maailmanmestari, niin voisi nostaa haastajaksi. Ja toki sitten kokenee Marika Haran tuolta naisten puolelta siihen Hennan seurakaverina. Meillähän tuo lähtöjärjestys on tehty niin, että oletettavasti kovimmat on viimeisenä, niin jännityksen pitäisi säilyä ihan loppuun asti. Juuri näin, että on itse asiassa nyt niin kuin viikon vanhan rankilistan, Suomen kisojen rankilistan perusteella käännetty järjestys, eli pitäisi koveta loppua kohti koko ajan. Lähdetään sitten urheilijoiden tunnelmien kautta valmistautumaan tämän päivän kisaan. Marika Hara, pyöräsuunnistuksen Suomen Cupin johtaja. Minkälaiset ovat ajatukset tämän kesän Suomen Cupista, mitä tähän asti on kisattu? Joo, kyllä kappi on mennyt ainakin ihan hyvin, että olen tykännyt tästä sarjasta taas. Ja kaikki on mennyt ihan hyvin, että on kiva ollut päästä ajaan tuolla pohjoisessakin sitten kisaa, että olen tykännyt. Kilpailuja on ollut yhteensä 11 tähän mennessä ja hetken päästä on tuo 12 osa kilpailu alkamassa. Onko jotain erityisiä odotuksia vielä näihin kahteen viimeiseen kilpailuun? Ei kyllä mitään ole. Että mä luotan siihen, että ratamestari on tehnyt ne koukerot ja mä luulen, että kun saadaan TV-lähetys siihen mukaan, niin kyllähän mä taas siellä kunnon showmeningillä teen jonkun kunnon lörpsäytyksen sinne rastille ja saadaan viihdettä kotisohville. Henna Saarinen, tuo MM-kilpailut menivät hienosti. Ensinnäkin onneksi olkoon sprintin kultamitalista. Millaisia ajatuksia jäi Falunin kisoista? Kiitos. Hyvin meni kyllä kisat, että sprintti oli aikamoinen jättipotti siinä. Et se meni niin kuin aika lailla täydellisesti. Mutta sitten oli myös niitä vähän huonompiakin hetkiä siellä, kun pitkällä matkalla rengas meni rikki ja sitten tuli kävelyreissu. Olet kilpailut aika säästeliäästi Suomen Cupissa. Onko se suunniteltu valinta vai miten tämä kausi on Suomen Cupin osalta rakentunut? Alkukaudesta oli vähän terveyden kanssa ongelmia, että siinä iski joku tauti päälle, että siinä jäi kisat pois. Ja sitten toi Kainuun rastiviikko jätettiin ihan kokonaan pois, että silloin oli töitä ja säästeltiin itteensä tuonne MM-meihin sitten. Kiitos ja onnea kisaan. Kiitos. Erinomaista elokuun viimeistä sunnuntai-päivää ja tervetuloa seuraamaan pyöräsuunnistuksen Suomen Cupin 12 osakilpailua tänne Pälkäneelle. Olosuhteet tällä hetkellä ovat mitä ihanteellisemmat. Tuo pieni sateenuhka iltapäivälle tässä leijuu, mutta tällä hetkellä maasto on kuiva, se on erittäin nopea. Täällä selostamossa asiantuntija ja kommentaattori vieraana pyöräsuunnistuksen suoraan huipulta, näin voidaan sanoa, eli maajoukkueen päävalmentaja, tämän päivän ratamestari Mika Häkkinen, tervetuloa mukaan. Niin, kiitoksia. Tämän päivän kilpailu on todellakin tätä pyöräsuunnistuskupin sarjaa jo loppukautta, eli tämän jälkeen kisataan enää tuolla SM-erikoispitkällä Kuortaneella, mutta tänään siis Pälkäneellä mukana Suomen ehdottomat huiput keskimatkan kilpailuohjelmassa, mikä naisilla tarkoittaa 14,7 kilometriä. Ja tässä nähdään tämän päivän rataa ja sen alkuosaa. Mitä huomioita, Mika, tässä vaiheessa? No joo, alkumatka on tämmöinen, sanotaan, että orientoituminen aiheeseen, että suhteellisen selkeätä. Meillä on tuolla vitosrastilla ensimmäinen TV-rasti. Ja tosiaan toi 7-8 väli on sitten ehkä tämmöinen yksi ratkaisevista pitkistä reitinvalintaväleistä. Tämän jälkeen tulee sitten vähän tämmöinen fyysisempi osuus naisilla, eli mennään ylös alas harjun rinnettä. Ja kun käännetään täältä 14 rastilta takaisin, niin sitten tuosta 15 rastilta saadaan toinen TV-kuva. Loppuun tulee vielä sitten tuossa 15-16 välillä hyvä reitinvalintaväli ja sitten tämmöinen tiukka suoritusloppu, eli pitää olla tarkkana, ei mitään ratkaisevia reitinvalintoja enää, mutta erittäin tarkkana noiden harjurinteiden ja polkuristeysten kanssa. Tämä maasto siis Pälkäneellä Syrjänharjun, Isokankaan, Vehoniemen tätä harjualuetta, ja kuten tuossa sitten tulette myöhemmin kuvassa näkemään, niin tällaista kangasmaastoa ja erilaisia polkuja
alue jonkun verran rikkonainen, tuota soranottoalueita tuolla, mutta korkeuseroja riittää myöskin naisille selätettäväksi tämän päivän kilpailussa. Tässä tuota lähtölistaa ja heti alkuun on todettava, että jonkin verran meillä on poisjääntejä myöskin tässä naisten sarjassa. Eli muun muassa Evelina Välimaa, Saara Ylihietanen, Antonia Haaka eivät tänään tähän keskimatkan kilpailuun starttaa, mutta kuten tuossa ennakossa jo todettiin, niin aivan tuo loppupääse on sitten ehdoton Suomen kovin kärki. Mervi Pesu numerolla 107 pääsee matkaan 14.13 ja hänen jälkeensä sitten maailmanmestari Henna Saarella, sitten Ruska Saarella ja Senna Saarinen Ruska Saarella ja vielä sitten viimeisenä Marika Hara, joka on näitä arvokisan mitaleita kerännyt vuosien mittaan valtavan määrän. Eli tiukka ja hyvä naisten kisa varmasti saadaan, vaikka muutama poisjäänti onkin. Juuri näin, eli kyllä tuolla tosiaan tuolta Essi Hakalan voi nostaa semmoisena ehkä niin kuin nolla naisena tuolta. Ja tässä tuo ratatieto, eli 14,8 kilometriä 21 rastia, kuten tuossa esittelyssä näimme ja väliaikoja saamme. 4 kilometrin ja reilun 11 kilometrin kohdalta, ja kuten Mika tuossa aiemmin totesi, niin jos kuiva keli tänään säilyy, niin tuo ihan näkä 44 minuuttia varmasti naisilla on haarukassa, ja mielenkiinnolla lähdemme sitten katsomaan, että kuinka nämä kärkinaiset tänään nämä haasteet täällä Pälkäneen maastoissa selättävät. Takanahan on varsin onnistunut pyöräsuunnistuskausi, jos ajatellaan arvokisojen merkeissä. Suomi saavutti tänä vuonna Falunissa upean mitalipotin samalla, kun siinä Mervi Pesu tutkii karttaa ennen lähtöä. No joo, kyllä tosiaan täytyy sanoa, että urheilijat suoritti todella hienosti Falunissa, että saatiin lähes tulkoon yhtä hieno mitalisaalis kuin 21 kotikisoista kuortaneelta aikuisten sarjassa ja nuorissa itse asiassa sitten vielä taisi olla kaikkien aikojen kovimpia mitalisaaliita. Siinä erittäin kokenut urheilija, pirkkalalainen liikunnanopettaja Mervi Pesu, joka on jo varmankin useammalla vuosikymmenellä, näin voidaan sanoa, niin pyöräsuunnistuksen huipulla kilpailut. Ja nyt sitten lähdön hetki koittaa, ja Mika, siinä urheilijat saavat tuon kartan. Mitä tässä kohtaa Mervi ensimmäisenä tekee ja katsoo? No, tässä on tosiaan minuutti aikaa, eli Mervi pistää telineeseen radan sillä tavalla, että se varmasti näkyy kokonaan. Ja tässä nyt sitten käytetään tämä minuutti siihen, että katsotaan semmoinen ehkä 4-5 ensimmäistä rastiväliä, ehkä tämmöinen yleissilmäys myös karttaan. Et tänään on naisilla käytössä kääntökartta, eli siellä kartan kääntöpuolella rata jatkuu sitten tuolta kartanvaihtorastilta. En huomannut, että Mervi olisi tutkinut sitä toista puolta, että on myös mahdollista ottaa semmoinen yleissilmäys siihen koko rataan, myös sinne kääntöpuolelle. Juuri näin, ja siinä myöskin Mervin merittejä, eli kaiken kaikkiaan 5 MM-mitalia hänellä pyöräsuunnistuksen puolelta. Mervihan on myöskin hiihtosuunnisto saavuttanut valtavasti menestystä vuosien saatosta, ja siitä sitten Rajamäen rykmenttiä edustava nainen matkaan tälle tämän päivän radalle. Hänen peräänsä sitten hetken kuluttua matkaan pääsee KV:n Henna Saarinen, joka tuolla MM-kisoissa saavutti sprintissä kultaa ja tällä keskimatkalla oli 5. Ja tässä lähtökiihdytystä, eli täältä Pälkäneen Syrjänharjun ampumaradan montusta lähdetään nousemaan ja siitä kääntää sitten Mervi Pesu ensimmäiselle rastivälille, ja tuossa näkyy tuollaista tavallaan pientä hiekkatietä tai metsäautotien pohjaa. Täällähän on runsas polkuverkosto, erilaisia polkuja. Miten, Mika, kun ratoja laadit ja tätä uraluokitusta teet, niin kuinka tarkkaa se on, että saadaan nuo urat kartalle sellaisina, että pyöräsuunnistajat saavat myös sen ajokelpoisuuden siitä oikein kuvaan? Joo, no tämä on juurikin se oleellinen asia, eli ajokelpoisuutta luokitellaan. No, täällä on kaksi tämmöistä leveysluokitusta myös, eli kapeampi, leveämpi ura, mutta oleellisin on nämä 4 eri nopeusluokitusta, eli sillä perusteella urheilija tekee sen reitin valinnan ja päättelee sen, että mistä on pyörällä parasta ja vauhdikkainta mennä. Eli tuossa nyt vaikka TV-kuvassa näkyy oikeassa laidassa tuommoista oikein pientä pisteuraa, niin se on se hitain. Ja tämä osuus, missä Mervi nyt ajaa, niin on sitten leveetä tällä hetkellä tuommoista toisiksi nopeinta, ja tuosta kohta muuttuu niin kuin nopeimmaksi mahdolliseksi tieksi, tämmöiseksi niin kuin päällystämättömäksi tieksi. Kyllä. Eli mitä enemmän on katkoa, sitä hitaampi se ura ajajalle on, ja tämä tietysti huomioidaan reitin valinnoissa. Juurikin näin. Henna Saarinen, KV, on seuraavaksi lähtövuorossa ja on tuon kartan jo tuohon saanut, tekee reitin valintoja. Ja todellakin Henna
upeasti tuolla Falunissa sprintin maailmanmestariksi. Ja varmasti tuo antoi hänellekin jälleen lisäpotkua uralle ja näin Henna matkaan sitten tuo ylämäki tuosta ensin kiihdytetään, jotta päästään tuohon ykkösvälille. Ja siinä sitten tuo, mitä Mika mainitsi, eli mennään tuolla hakkuaukon keskellä ja tuossa selvästikin nyt nähdään, että tuo tiepohja, uran pohja, se on tasaisempi, se on kovempi ja nyt tuo kartallakin tuo on yhtenäistä mustaa, eikö niin? Juurikin näin ja tässä tosiaan Mervi on ottanut täältä vasemmalta tämmöisen läntisen reitin valinnan, jossa tämä tieosuus painottuu. Tässä tulee nousua jonkun verran enemmän, eli tuossa Mervi nousee tämmöisen 20, jopa 25 metriä korkeammalle kuin mitä tuolla oikea reitinvalinta olisi, että juuri tämmöisiä asioita toi urheilija tuossa painottaa ja aprikoi, eli Mervi painotti nyt, että tuolta saadaan tietä varmasti alle ja sitten päästään laskeen täältä kohti rastia. Kuinka tärkeää nyt, kun tuota ykkörastia lähestytään, on se, että myös sitten reitinvalinta jatkuu tuosta eteenpäin, eli päästään pysähtymättä vai pysäytetäänkö pyörä ja käännetään takaisin? Onko sillä reitinvalinnallisesti merkitystä, kun ratkaisuja tehdään? Joo, sillä on myös merkitystä ja se on varmasti ollut yksi mikä on tavallaan helpottanut tätä vasenta reitinvalintaa. Eli nyt Mervi tulee juurikin tuohon rastille ja pääsee tästä vauhdista jatkamaan suoraan pysähtymättä, kääntymättä. Tuossa nyt nähdään, tai vilahti tuommoinen violetti palkki tuossa rastilla, niin se on tämmöinen niin kuin este, mistä ei ajamalla pysty menemään ja tässä tapauksessa kaatunut puu. Ja siinä Ruskasaarella odottaa myöskin lähtövuoroaan Kokkolan suunnistajien urheilija, maajoukkueen vakiokalustoa ja menestynyt myös arvokisoissa. Ja hän sitten lähtee saalistamaan edellä lähtenyttä Henna Saarista ja viimeisenä sitten hetken kuluttua Marika Harap KV:stä. No, Ruska on nostanut tälle kaudelle huikeasti tasoa, että voi melkein puhua läpimurtokaudesta. Eli on ottanut nyt ensimmäisen henkilökohtaisen MM-mitallin ja järjestään suorittanut todella hienosti. Ja ei pidä unohtaa loistavaa osuutta MM-viestissä, kun Suomen naiset voitti Falunissa viesti. Tervasti siitä Ruskasaarella polkaisee liikkeelle ja näin tulee ensimmäiselle rastin välille. Ja ykkösrastin on siis jo selättänyt Mervi Pesu, joka tässä sitten kulkee, mikä hieman toisen näköistä uraa. Eli nyt huomataan, että vauhti on huomattavasti hitaampaa ja tuollainen metsäkoneura, jota kuitenkin pystyy ajamaan, mutta todellakin se, että nyt tuo pohja, se on röykkyisämpi. Se on epätasaisempi, niin se sitten myös tuossa luokituksessa huomioidaan. Joo, juurikin näin. Tässä löytyy nyt tuon metsäkoneuran pohjalla tämmöinen ajettava polku, että se ei ollut ihan semmoinen niin kuin puhdas metsäkoneura, mutta siinä oli jonkun verran oli hakkuun jätettä ja jonkun verran epätasainen pohja. Ja nyt tässä tosiaan Mervi tulee tuohon risteykseen, mistä todennäköisesti taittaa sitten vasemmalle tuonne aukon läpi tuommoiselle kapeammalle uralle. Jätti kuitenkin tuossa sitten hyödyntämättä tuon vasemman leikkauksen, eli jatkaa tätä pienempää uraa tuonne polulle. Risteys tuossa vilahti kuvissa, mutta hetken kuluttua Pesu kääntää tuohon tielle ja sen jälkeen varmastikin pääsee vähän lisäämään vauhtia. Toki tuossa noustaan sitten kohti tuota linkkimastoa, joka tuossa myös karttamerkkinä näkyy tuollainen. Täällähän nämä muut tällaiset kohteet, kuten kivet, kalliot, rakennut kohteet on tuommoisella harmaalla, jotta tuo ura näkyy paremmin. Juurikin näin, eli kaikki musta on periaatteessa ajettavaa ja sitten tämmöinen perinteisessä suunnistuskartalla mustalla kuvatut muut kohteet, niin on tämmöinen niin kuin 60-prosenttinen musta, eli käytännössä harmaan sävy tuolla kartassa, jotta se ei sotkeentuisi näihin. Sen erottaa, niitä pystyy hyödyntämään siinä suunnistuksessa näitä kohteita, mutta ei sotketa sitten näihin ajettaviin kohteisiin. Siinä lähtövuorossa voitaneen sanoa, että pyöräsuunnistuksen, no, Grand Old Lady on ehkä vähän turhan vanhanaikaisesti sanottu, mutta 29 mitalia Marika Haralla ja nyt hän sitten viimeisenä matkaan tuohon. Ja tässä nähdään tuo ensimmäinen TV-rasti ja myöskin tyypillistä maastoa tuosta kohdasta, eli tämmöinen kuusikko, hyvä näkyvyys, polku, neulaspolku, jota on hyvä ajaa ja siinä sitten saadaan väliaika Jutta Nurmiselta. Hän menee toiseksi 41 sekuntia. Jenni Joensuun Partasen takana, joka on kellottanut tuonne 4 kilometriin 15.24. Kyllä, tästä olettaisin, että joitakin minuutteja jopa tullaan leikkaamaan vielä, mutta siellä on hienosti suorittaneet tässä nämä meidän ensimmäiset lähtijät, mutta tosiaan vauhdit tulee kasvamaan. Ja tämän maaston osa on juuri tällaista kuusikkoa, mutta pääosahan tuolla niin kuin harjualueen päällä on tällaista kangasmetsää, jossa sitten mänty on valtapuulaji, mutta tämä alkuosa käydään tuolla kuusikkoalueella myöskin. Kyllä, meillä on itse asiassa vähän niin kuin uutta maastoa, missä ei koskaan ennen pyöräsuunnistettu ja kisoja järjestetty, eli juurikin toi 2-7 rastien alueet, eli tämä on pikkusen poikkea siitä
tämmöistä kangas- ja mäntyharjumaastosta. Reitin valintaero nähdään tässä, eli Saarinen tuli tuolta oikean kautta, mutta nyt huomattiin rastia lähestyttäessä tuo pesun vauhti alamäessä taas. Hän sai kiinni tuota, tavallaan tuota eroa, minkä ehkä Saarinen saavutti tuossa oikean kautta polkukierrossa. Ja tässä olemme sitten Mervi Pesun kyydissä lähestymässä myös sitten jo hiljalleen tuonne ensimmäiseen väliaikaan, ja tässä nähdään, että kyllä ajotaito ja tekniikkaa vaaditaan. Siellä on tuollaista kantoa, juurakkoa, kiveä edessä, mutta Mervi sitä sujuvasti kuitenkin ajaa tuohon rastille, ja leima ja pyörän kääntö. Joo, tässä me päästään tämmöiseen ehkä epätyypilliseen paikkaan tässä maastossa, että yksi ainoita tämmöisiä oikein niin kuin teknisiä tai jopa vähän märkiä paikkoja, mutta siinä se on hyödynnetty ratamestarin toimesta myös. Ja se on pyöräsuunnistuksessa lajin suola, eli myöskin tuo ajotaito, sillä on iso rooli tässä kokonaissuorituksessa. Ei ainoastaan reitin valinta ja vauhti, vaan myös nuo hankalammat paikat, miten pyörän käsittelytaito. Ja sitten kun myöhemmin tullaan tuonne harjurinteelle, että mikä on alamäki ajotaito, mikä on uskallus mennä, niin se merkitsee lajissa varmasti paljon loppuajassa. On, ja siinä on uskomattoman isoja eroja myös urheilijoiden välillä, että ketkä uskaltaa ja ketkä on taitavia ja on niin kuin paljon käyttänyt aikaa pyörän kanssa. Ja nyt lähestymme siis Mervi Pesun kyydissä tuota ensimmäistä väliaikarastia, ja nyt sitten saadaan myös se aika hetken kuluttua, että paljonko hänellä tuohon alkupäähän on mennyt, mutta toki tässä vielä hetki ja muutama rasti on ennen kuin tuonne viitoselle päästään. Jenni Joensuu-Partanen siellä siis pitää paikkaa, kärkipaikkaa, ja tuosta lähtölistasta tosiaan muutama urheilija on jäänyt pois, mutta Essi Hakala tulee juuri siihen ja lyö uuden kärkeen pöytään 14.43. 41 sekuntia nyt eroa Jenni Joensuu-Partaseen, ja ei siinä Essi Hakala kauheasti rastilla jäänyt karttaa katsomaan. Ei, kyllä tuossa on semmoinen paikka, että se valinta pitää olla selvänä. Ja nyt nähdään tuota ensimmäistä rastiväliä synkattuna, eli nämä kärkiurheilijat ja heidän reitin valintansa heti siinä hajoaa tuo porukka vasemmalle Pesu ja Saarella, loput tuolta oikealta. Ja katsotaan, miten tuossa sitten, kun rastia lähestytään, aika tasavahvat taitavat olla nämä valinnat. On. Tuossa on vähän peitteinen risteys tuossa, mistä juuri meni toi kolmikon pampulat ohi, eli siinä on saattanut olla niin, että sitä ei ole vähän heinikkoista risteystä huomattu jopa. Nyt vähän arvelua, mutta voi olla, että se on jopa olisi ollut jopa nopeimpia valintoja myös. Että. Mutta ehkä hieman tuolta oikealta tultiin sitten lopulta rastille nopeammin. Ja yllättävää ehkä se, että nyt siitä tuon esteestä huolimatta Hakala, Saarinen, Hara ja Saarella jatkavat suoraan. Pesu otti tuon vasemman, mutta toisaalta kun lähdetään vasemmalle, pudotetaan ensin suppaan, joudutaan myöskin nousemaan jonkun verran. Onko siinä kenties sitten tämän oikean reitin valinnan etu? Tämän kaatuneen puun jälkeen toi on erittäin hyväkuntoinen toi suora linja tuossa, ja olettaisin, että tämä oikea valinta on tässä tapauksessa nopeampi. Nyt päästään tuonne tielle ja kohta varmaan huomataan, että Pesu vähän kärsii tuosta vasemmasta reitin valinnasta. Kyllä. Entä onko, Mika, tuonne loppuun kakkorastille tuo toteutus, miten sen ehkä meille avaisit, onko tuo vasen kierto vai maston oikealta puolta, onko siinä eroa? No tässä tämä oikea puoli täältä on kyllä hyvä pohjasta. Se on ehkä pikkusen pidempi ja verrattuna tosiaan tähän vasempaan reitin valintaan täältä tietä pitkin ja sitten tota metsäkoneuran pohjaa, niin mä sanoisin, että hyvin toteutettuna aika tasaväkisiä, mutta tämä on semmoinen niin kuin se pitää tehdä sujuvasti, jouhevasti se valinta, siinä ei niin kuin kisaa ratkaista, mutta se ennemminkin semmoinen niin kuin ennakointi ja hyvä suorittaminen on tuossa se oleellinen. Ja kun puhuimme tuosta rastin läpiajamista tai pyörän kääntämisestä, niin tuolla kakkosellahan näimme sitä kuvaa, eli maasto siinä on hyvin hidas ja ura on hyvin hidas, eli siinä ehkä ei niin paljon merkitystä, tuletko tuolta tavallaan rastille tuolta numeron suunnasta ja jatkat eteenpäin vai käännätkö pyörän niin kuin Mervin Pesu? Joo, suhteellisen hidasvauhtinen paikka. Sitten Henna Saarisen kyytiin, ja olemme tällä nopealla tieosuudella tässä kohtaa. Ja Saarinen on lähestymässä sitten tuota rastia 2, jossa olemme aikaisemmin sitten jo nähneet. Korjataanpa tietysti rastille numero 4, hän on jo kakkosen totta kai käynyt, ja nyt tulee tuota rastia numero 4 kohti. Ja saattavat kohdata tuossa Mervi Pesun kanssa tässä niin kuin peräkkäiset lähtijät. Ja lähtövälihän oli tuo 2 minuuttia. Huomataanko siinä
Tulevatko nämä urheilijat vastakkain? Mervi Pesu on siis hetken kuluttua lähestymässä sitten jo tuota ensimmäistä väliaikarastia numero 5. Joo, saattoi olla niin, että siitä Mervi pääsi juurikin luikahtamaan. Nyt näyttää vähän siltä, että Henna meni tuolta vähän niin kuin joko pitkäksi tai sitten on ihan harkittu oiko täältä, mutta nyt nähdään, että ei tuosta pitäisi leikata nyt sitten aika suoraviivaisesti sinne uralle, eli oltiin tuolla tiellä vähän pidempään, ei käytetty polkua. Joo, tässä ei ole varsinaisesti niin kuin uraa. Täältä menee kyllä semmoinen pieni juonto, mitä noi hevos- tai ratsastajat on käyttäneet, että sieltä pääsee tuonne rastille, mutta ei tosiaan. Tässä nämä kakkorastin eri valinnat nyt sitten, eli Saarinen ottaa tuolta oikealta, ja tekeekö siinä aidosti tuollaisen oion uralta toisen? Joo, kyllä näyttää siltä, ja tuossa myös Ruskasaarella hyödynsi itse asiassa tuossa tuommoista metsäkoneuraa, eli nuo reitit, mitkä tuohon äsken piirsi, niin molempia vähän sovellettiin oikomalla. Ja kakkoskolmoselle näytti, että tuo oikea valinta oli nopeampi, ja nyt sitten katsotaan tuo, että mihin Mervi Pesu yltää tuossa ensimmäisessä väliajassa, ja sieltä näkyy, ja kuten kellosta nähdään, 1,5 minuuttia on vielä aikaa tuohon Essi Hakalan tämän hetken kärkinoteerokseen, ja sieltä tulee Mervi Pesu, kokenut pyöräsuunnistaja, vuodesta toiseen kiusaa nuorempiaan, siitä leima, ja väliaika 13.16, peräti 1:27 Essi Hakalaa nopeampi, mutta kuten Mika tuossa aikaisemmin ennakoi, että tuosta ajasta siitä napataan minuutteja pois, ja jos nyt verrataan Jenni Joensuun Partaseen, niin nyt siitä on napattu se 2 minuuttia, vieläkö siitä napataan lisää? No nyt en tosiaan niin tarkkaan ole tässä seuraa, mutta veikkaan, että sieltä vielä jopa minuutin verran saattaa lähteä. Eli jos ajatellaan tuota ihanneaikaa, että mennään sitä noin 20 kilometriä tunnissa, niin se olisi 12 minuuttia tähän. Ja tämä on aika vauhdikas suoraviivainen kuitenkin tämä alkumatka. Että täällä jopa pitäisi mennä niitä vauhteja tai jopa pikkusen kovempaa, jotta sinne ihanneaikoihin päästäisiin. Henna Saarinen ottaa tuolta oikean kautta nyt tuon väliaikarastin lähestymisen. Katsotaan. Siinä nähdään tuo GPS-kuva ja nyt hän varmasti väistää tuosta sitten ainakin nuo kaatuneet puut. Ottaako heti ensimmäisen risteyksen oikealle, se nähdään hyvin pian. Tässä saa kanssa olla tarkkana näiden polkujen lähtöjen kanssa. Että on sinällään ihan selkeitä, mutta siellä on vähän juurakkoista, siellä on vähän hakkuujätettä. Eli sieltä pitää poimia se oikea risteys, mutta täysin puhtaasti tässä Henna nyt menee. Lähestyy vielä tuota viimeistä risteystä ennen tuota väliaikaa, ja sieltä näkyy siinä pieni kääntö, ei niin sujuvasti. Joo, itse asiassa ei tultu ihan sitä puhtainta uraa, vaan tuossa käännyttiin yhtä aikaisemmin ja jouduttiin sitten vähän oikomaan tuosta mettän läpi. Nyt jotain pientä siellä on risua ilmeisesti tarttunut kyytiin, mutta näin saadaan jälleen pyörä vauhtiin. Ja 24 sekuntia hän alittaa tuo Mervi Pesun ajan, eli 12.52 Henna Saarinen nyt uusi kärkeekä tähän ensimmäiselle väliaikarastille, johon siis taitettu matkaa tuo 4 kilometriä. Joo, tuossa tosiaan yksi semmoinen ajotaitoasia on myös se, että pystyy reagoimaan ja huomaamaan, että jos tuonne voimansiirtoon tarttuu jotain, niin silloin ei rikota pyörää, vaan putsataan nämä risut pois. Kolmos-nelos välillä Saarella ottaa tuo vasemman kierron, eli siellä tuo puomi ei paljon häntä hidasta, mutta Saarinen on tuossa jonkun verran edellä. Tuo hännän pituus tässä kohtaa on minuutti. Ja Saarinen palasi tuolta nelosrastilta samalla tavalla tuonne tielle, niin kuin oli tullutkin rastille, ja pystyy varmasti siinä ehkä hieman vauhdikkaammin ajamaan. Toki tuo on hyvä pohjainen polku, eikö niin, Mika, tuo mitä Saarellakin tällä hetkellä tulee? No joo, siinä on heti tuon rastin jälkeen on vähän semmoinen pehmoinen paikka, minkä nuo ratsastajat on vähän rikkoneet sen pinnan. Siinä nyt ei tuolta vihreän värin alta näy, mutta siinä on semmoinen pieni pätkä semmoista oikein hidasta. Että saattaa jopa joutua hetken pyörää työntämään, mutta Heinalla oli kyllä hyvä valinta tai jopa sitten vähän hyvä tuuri, että kiersi tuolta ja pystyi hyödyntämään sitä samaa oikoa sitten takaisinpäin. Eli hallittu riskinotto siinä mielessä, että katsoo, että on tuollainen hakkuaukko, eli keltainen alue, että siitä todennäköisimmin pääsee oikaisemaan. Ja Suomessahan tämä oikominen on sallittua, kaikkialla näin ei ole. Joo, pääsääntöisesti näin. On ollut Suomessakin kisoja, missä on oikominen kielletty maanomistaja syistä, mutta lähtökohtaisesti oikominen on sallittua ja suurimmassa osassa muita maita, ja esimerkiksi tuolla Faalunissa Ruotsissakin, niin oli oikokielto kisojen aikaan. Ruskasaarella lähestyy nyt tuota ensimmäistä väliaikarastia, ja kello käy tällä hetkellä siten, että tappiosekunteja Henna Saariseen alkaa aivan tuota pikaa tulla. Ja sinusta seurannasta näimme, että tuota eroa on jonkun verran, mutta hyvin Saarella on aloittanut, ja sieltä hän
laskee hieman sujuvammin ja vauhdikkaammin kuin äsken Henna Saarinen. Ja tuossa rastilla hetken kuluttua kello pysähtyy. Saamme tuon eron. Se on 9 sekuntia, eli erittäin tasainen alku näillä kahdella naisella. Joo, vähän näytti tuosta tuolla nelosrastilla, kun katsottiin, niin olisin veikannut, että sitä eroa olisi ollut jopa parikymmentä sekuntia, että saatto Ruskasaarella tässä pikkusen tavoittaa ja tulla sujuvammin tuossa tuon varsinkin rastille tulo lopun, että siinähän muistetaan, että Henna joutui vähän oikomaan. Ja siinä mennään sitten Saarelan kyydissä eteenpäin. Hienoa polkua tullaan, eli tässä pystyy pitämään vauhtia. Ja siinä vasemmalla sitten tuommoista peltoaluetta tai avointa aluetta, jota sitten kohti rastia numero 6. Joo, tässä oli tämmöinen lyhyt toteutusväli, eli joko vasemmalta tai oikealta, ja kun tuo oli tämmöinen vauhdikas paikka ja pääsi vauhdista leimaamaan tuossa vitosella, niin aika luonnollista, että laskettiin tuonne pellon reunaan ja tullaan täältä vähän niin kuin takakautta tuonne kutosrastiin. Marikka Hara on seuraavaksi odotuksessa tuonne ensimmäiselle väljäkarastille, ja sieltä näkyvät KV-värit, ja nyt Marika ottaa tuolta vähän ylempää. Joo, tuiskohan siinä Marikalla jopa pieni virhe. Eli hän on menossa ilmeisesti nyt yhtä uraa liian aikaisin tuolla tulosuunnassa, kun hän tuli niin vasemmalle. Katsotaan, mitä tapahtuu. Puoli minuuttia olisi vielä aikaa, mutta hän ei todellakaan tullut sieltä suoraan. Ja nyt pudottelee alas ja menee kyllä kärkeen, mutta ei tuo ehkä aivan optimivalinta ollut, mutta kello tykkää kuitenkin tässä vaiheessa. Haran pohjat 12.26, eli 26 sekuntia Henna Saarista nopeampi tässä ensimmäisen 4 kilometrin aikana. Joo, mä luulisin kyllä, että tuossa tuli nyt Haralle pieni virhe, vajaa 10 sekuntia. Ja tässä sitten tuo ensimmäisen väliaikarastille vievän Taipaleen GPS-vertailu. Siinä nähdään, että erilaisia valintoja otetaan. Hara on aloittanut vahvasti tuonne kolmoselle, ottaa myöskin neloselle tuon tievalinnan puomista huolimatta. Ja muut sitten seuraavat tuolla vähän taaempana ja katsotaan nyt tuo Haran lähestyminen väliaikarastille. Siinä se pieni koukku ja kyllä sitä eroa siinä Mika suli. Joo, kyllä siinä 10 sekuntia varmaan suli. Toki siinä tuli Henna Saarisellakin pieni semmoinen empiminen ja oikominen tuosta. Taisi tehdä sen saman ylimääräisen käännöksen kuin Hara, mutta oikas sitten sen maaston läpi siihen rastille. Ja sitten Marika Hara tuolla rastin välillä kohti numeroa 6. Polkee ja tässä sitten tämmöistä koivikkoa ja saniaismetsää, mutta polku on hyvin kova pohjainen, kuten tänään on onneksi ollut kuiva sää, niin se tarkoittaa, että maasto on erittäin nopeassa kunnossa. Ja Hara suunnistaa siinä tarkasti ja katsoo seuraavan risteyksen paikkaa, ettei sitä missaa. Ja rastille 6 sitten tulee sujuvasti. Ja kuten tuo grafiikka kertoo, niin 29 mitalia pyöräsuunnistuksen MM-kilpailuista. Tältä vuodelta tuo mitalitilasto se kaunistui tuolla viestin maailmanmestari. Joo, tai jos oikein muistan, niin onko 15 peräkkäisestä arvokisa vuodesta nämä arvokisamitalit, eli Marikalla tuolla viestimitalilla putki säilyi ehjänä. Toki siinä vähän koronavuosia välissä, mutta se ei ole niin kuin urheilijoista riippuvainen asia. Kyllä, ja maajoukkueen koostumushan on siinä mielessä aika ihanteellinen, että on paljon kokeneita urheilijoita, mutta nyt on myöskin nousemassa nuoria hyviä urheilijoita. Tänään emme näe viivalla Kaarina Nurmista, emmekä nähneet Saara Ylihietasta, mutta se, että nuoruutta, sitä löytyy maajoukkueesta ja tulevaa sukupolvia näiden kokeneiden lisäksi. Joo, Kaarinan, kun tuossa mainittit, niin nousee tosiaan naisten pääsarjaan elittiin tuossa. Nyt muuten tulee Marikalla virhe tässä, kääntyi yhtä uraa liian aikaisin tuosta. Tällainen vanha soranottoalue, joka on ollut käyttämättä nyt jonkun aikaa, ja siellä tuommoista epämääräistä tasaista hietikkoaluetta ja vähän kallioita. Täällä ei varsinaisesti tällaisia uria juurikaan näy, siinä menee yksi polku, mutta joo. Katsotaan, Marika joutui aavistuksen liian vasemmalle ilmeisesti. Joo, lähti tuosta, ei ollut varsinaisesti koko uraa edes merkitty, vaan tuommoinen uran lähtö ja kääntyi tuosta tosiaan niin kuin yhtä pykälää liian aikaisin, harhautui tuonne tuommoiselle niin kuin mönkiä safari-alueelle. Ja nyt löysi tuolta takaisin tänne niin kuin oikealle hiekkakuoppa-alueelle, mutta vieläkin on tuolla liian pohjoisessa. Eli hän todennäköisesti nyt kuvittelee tulleensa tuohon, missä tuo Saarisen viiva tuli tuota reunaa, eikä välttämättä heti saa kiinni. Nyt kääntyy sen näköisenä, että ainakin lähdetään havainnoimaan maastoa, että mihin polun mutkaan nyt tultiin. Joo, nyt voisi olettaa, että tuosta kohta saa kiinni ja saattaa jopa sitten rastinkin nähdä, että
mutta siinä tuli niin iso virhe, että kärkitilanne on nyt muuttunut tuossa Rastila 7. Ruskasaarella siellä menee edellä ja Henna Saarinen ja myös Mervi Pesu nyt tuohon samaan kohtaan sitten hetken kuluttua Hara tuohon Rastille. Rastilta sitten katsoo tuota seuraavan reitin valintaa. Ja siinä tuo leima, mutta kyllä siinä aikaa paloi aika runsaasti. Siinä paloi nyt aikaa runsaasti, varmaan tosiaan se minuutin verran, josko olisi mennyt jopa enemmänkin. Että joo, oli tuossa juurikin tuumaamassa tuosta jatkosta, niin Kaarina Nurminen on niitä kovimpia tulevaisuuden nimiä, kun ensi kaudella nousee naisten sarjaa. Ja on käytännössä kulkenut jo näillä vauhdeilla, naisten vauhdeilla, ja taitaa olla pari-kolme Suomen mestaruutta jopa naisistakin tässä niin kuin nuorten sarjalaisina. Nyt sitten kilpailijoille edessä pitkä rastiväli ja siirrytään ihan uuteen maastonosaan, eli tullaan tuonne tuon ison tämmöisen Pälkäneen harjun lukkoalueen taakse. Tuo raatolukko jää tuohon väliin ja sitten tuo rasti tuolla takarinteessä numero 8. Ja nyt Mika, siinä on useita reitinvalintoja, niin ratamestari, avaappa vähän arkkuasi. Joo, tässä on pari tämmöistä niin kuin pääreitinvalintavaihtoehtoa, eli joko tuolta vasemmalta tai oikealta tuolta niin kuin urheilijoiden suunnasta. Ja tuo alkumatka näytti siltä, että painottuu tuo vasenvalinta. Tuossa tuo vihreä keskimmäinen reitinvalinta, niin tiepohjaa pitkin on ehkä siinä se houkuttelevin, ja siellä niin kuin Ruskasaarella reitti näyttäisi menevän sinne. Sinällään kaikista lyhimmällä päästään tosiaan kiertämällä täältä oikealta, mutta siellä tulee tosiaan tommosia vähän pehmeämpiä nousuja ja joutuu jopa jalkautumaan parissa kohtaa hetkeksi, mutta sitten on tosiaan niin kuin vauhdikasta polkua kohti rastia. Ja näyttäisi siltä, että Marika Hara ja Henna Saarinen ovat ottaneet sitten tuollaisen välimalliratkaisun vielä tuosta. Eli on lähdetty ensin tuota tietä vasemmalle ja sitten käännetään oikealle tuosta, mistä jo osa ajoi tuonne rastille numero 4 ja sitten liittyvät tuohon punaiseen reittiin. Juurikin mutta tämä on mielenkiintoista nähdä, eli tuo vihreäkin reitti tekee kuitenkin melko lailla tuommoista ässää, mikä tarkoittaa, että matkaa tulee lisää. Lisäksi tuolla loppuvaiheessa pudotaan ensin tuon vanhan soramontun pohjalle ja sieltä on itse asiassa aika tuima nousu ylös ja sitten käännetään vielä tuonne rastille tuonne tavallaan takarinteeseen. Tuo rinnehän putoaa sitten tässä kuvassa katsottuna tänne alas kohti tuota peltoa ja siellä ollaan sitten taas kuusikossa. Joo, juuri näin. Tämä reitti, mitä nyt Saarella ja Pesu menee, se on täysin ajettava koko matkan, mutta niin kuin sanoit, niin tuolla tulee tosiaan tuolla loppuvaiheessa niin tiukka lasku ja tiukka nousu, ja tosiaan Marika Hara tunsi ja tiesi jo tuon tienpätkän tuossa, kun meni sitä kautta nelosrastille, eli hyödynsivät tuon tiepohjan ja sitten liittyvät tänne eteläisempään reittiin. Ja tosiaan mielenkiintoista nyt nähdä, että tähän mennessä tuolla saarella oli päässyt vähän eroon, mutta tässä nähdään nyt tosiaan sitä hiekkakuopan ei niin mukavaa reunaa, eli kohta pääsee Marika tuosta pyörän selkään, mutta tässä on tämmöinen. Ja onhan tässä eroja, jos nyt ajatellaan sitä etenemisvauhtia, jolla esimerkiksi saarella tulee sitä tietä tällä hetkellä, sillä poljetaan varmastikin sellaista 30 kilometriä tunnissa ja tässä tunkataan pyörää 3 kilometriä tunnissa, niin siinä tietysti matka taittuu eri tavalla, mutta tämänhän urheilijat joutuvat reitinvalinnoissaan huomioimaan ja he tekevät sen ratkaisun sitten lukemalla korkeuseroja, katsomalla tätä ajokelpoisuutta tässä luokituksessa. Tämä on juurikin pyöräsuunnistuksen ehkä se yksi oleellisimpia asioita, jos verrataan vaikka kesäsuunnistukseen, jalkasuunnistukseen tai vaikka hiihtosuunnistukseenkin, niin tässä nämä vauhtierot on kaikista suurimpia. Kyllä. Ja nyt tuo maastotyyppi tosiaan muuttuu. Äsken olimme tuolla vähän kuusimetsävaltaisemmassa, pientä koivikkoakin siellä oli, ja nyt ollaan täällä Isokankaan kangasalueella. Joo, nyt ollaan tosiaan tuon pitkän reitinvalintavälin on Mervi Pesu selvittänyt ja käänsi nyt tähän ehkä hienoimmalle harjualueelle, mitä tässä löytyy. Ja tosiaan nyt ollaan täällä harjun tavallaan pohjalla, ja seuraavaksi tulee sitten semmoinen niin kuin fyysinen ylämäkiväli, missä noustaan tuonne harjun päälle. Ja näin Mervi Pesu siinä ajaa tätä polkua kohti rastia numero 9 ja sen hetken kuluttua tuosta löytää. Ja sitten on edessä valinta, eli lähdetäänkö tuosta suoraan rastiväliviivan suuntaan vai kierretäänkö, mikä onko siinä aidosti reitin valintaa? No mä luulen, että nämä meidän eliittiurheilijat lähtee tuosta suoraan. Siinä on tuommoinen vähän hiipuva polku, mutta sekin on ajettava pohjaltaan. Et siinä on tuommoinen metsäkoneura, jossa paikoin toi polkupohja vähän niin kuin häviää, mutta se ei ole ehkä niin kuin, tälle maastolle tyypillisesti, niin tässä kohdalla toi pisteura ei ole semmoista niin kuin ajokelvotonta tai erittäin hidasta.
Ja siellä näkyy myöskin muita kilpailijoita, eli täällähän on samaan aikaan Suomen Cupin muut sarjat, kansallinen kilpailu käynnissä vielä. Mukana on yli 150 osallistujaa eri sarjoissa, aina lastensarjoista tuonne veteraaneihin. Ja tässä Mervi nyt joutuu sitten kyllä työstämään tätä ylämäkeä aika lailla, ja se nousu, se jatkuu vielä tuon seuraavankin risteyksen jälkeen. Toki se hieman loivenee, mutta tämä harju on nyt sitten sellainen, jossa mitataan sitä urheilijoiden fyysistä kapasiteettia. No tämä on juurikin sitä, ja sitten tosiaan niin kuin ratamestarina se ajatus on, että tämän jälkeen tulee kuitenkin sit niitä semmoisia sujuvuustehtäviä ja semmoisia napakoita suunnistustehtäviä. Eli myös se semmoinen kokonaisuus, että ei ole ihan niin tiukalla, että ei selviä taas niistä seuraavista rastiväleistä, niin tämäkin pitää huomioida. Ja nyt Mervi Pesu sitten seuraavaksi tähtää tuota risteystä, ja onko tuo seuraava risteys, mikä sellainen, että se on helposti havaittavissa? No siinä on vähän tuommoinen niin kuin laanin paikka tai pieni aukea, ja sen takareunasta lähtee sitten toi ura, että siinä saa vähän tarkempana olla. Eli toi, että toi uran risteys on tuolla tavalla jätetty irti, niin tarkoittaa sitä, että se ei ole välttämättä täysin selvä, tai ne polut ei tule niin kuin kiinteästi kiinni toisiinsa. Ja nyt täytyy muistaa, että me katsoimme tätä tästä mukavasti selostamon tuolista ruudulta. Urheilijat lukevat vauhdissa karttaa ja se teline jonkun verran tärisee, mutta ainakin Mervi tuosta mutkasta hyvin tuon poimii ja löytää tuon oikean uran sitten kohti tuota rastia 10. Ja sen jälkeen, niin kuin Mika tuossa kuvasi, niin on tuommoista hieman ehkä niin kuin lyhyempää väliä, teknisempää suunnistusta. Ja nyt jos sitä maitohappoa on sitten kovasti sieltä jaloista saatu tuonne päähän saakka niin sanotusti, että ajatus sumenee, niin virheen mahdollisuus tietysti, tai se riski virheeseen kasvaa. Joo, kyllä tässä tosiaan pitää urheilijan sillä tavalla tavallaan säädellä sitä vauhtia ja toisaalta suunnistustakin, että ymmärtää ne paikat, missä täytyy olla äärimmäisen tarkkana, ja ymmärtää ne paikat, missä pidetään vauhtia. Rasti löytyy sujuvasti Mervi Pesulla, ja hän kääntää sitten tuossa pyörän ja suuntaa rastia numero 11 kohti. Ja hän siis lähti tästä kuumasta ryhmästä ensimmäisenä ja on nyt tuon puolisen tuntia kohta ajanut. Ja tuo ihanne aika, niin kuin Mika tuossa alkuvaiheessa kertoi, on tuo noin 45 minuuttia. Joo, tässä on mielenkiintoista tosiaan nähdä, että pysyykö nämä vauhdit niin, että ihan aikaan päästä. Ja tässä nähdään nyt tämän pitkän välin reitin valin. Tuo alku nähtiinkin, että Haralla Saarisella oli täältä tämä Katsotaanpas siellä. Hitaasti tuo nousu tulee, mutta sitten kun päästään taas eteenpäin, niin matka taittuu. Ja hiukan ehkä tuosta naisittavista Haralla tänään vauhti on aika kovaa. Eli Joo. Hän tuossa ajoi tuo virheensä kiinni ja nyt näyttäisi siltä, että tuolla kasirastilla niin tilanne on aika tasainen. Kyllä. Siellä Saarellalla, no tämän perusteella sanoisin, että toi tiereitin valinta on kuitenkin ollut se nopein. Että tuossa vielä vähän hidastui oikealta tulijoilla tuossa lopussa tuon pisteuran myötä toi rastille tulo. Mutta niin kuin tuossa mainittit, niin Haralla tuntuu olevan nyt kyllä niin kuin fyysisesti hyvä päivä. Mutta hei, hienoa tekee tälle kilpailulle se, että nyt on näin tiivis tilanne tässä kohtaa. Saarella siellä hiukan erossa muista, mutta sitten tuo kolmikko, niin vielä mitä tahansa voi tapahtua ja peli on auki. On, ja mielenkiintoista nyt nähdä tosiaan tuossa. Ei välttämättä ole nyt ihan nopeinta maaston kohtaa tuossa Saarelalla, eli siinä on tuommoinen vähän risukkoinen paikka, vähän semmoista epämääräistä kikkuraista polkua tuossa rinteessä. Nyt pääsee tuohon niin kuin vauhdikkaalle uralle, mutta näyttää siltä, tuossa aiemmin nähtiin, että Pesu tuli täältä etelän kautta uria pitkin, että en pidä sitäkään nyt huonona tälle välille, että sitä pääsee vauhdikkaasti alamäkeen ja sitten suhteellisen hyvää uraa tuonne rastille saakka. Kyllä. Ja Ruskasaarelan kyytiin pääsemme sitten seuraavaksi tuolle välille, tämä polku, joka tosiaan on hieman tällainen vanhan metsäkoneuraan pohjalle rakentunut. Eli täällähän alueella on aktiivista maastopyöräilyharrastusta, eli näitä polkuuria tänne on syntynyt ja niin ne ovat vahvistuneet. Ja sitten tuo, että Saarella nappaa tuosta rastia ja lähtee sitten tuolle samalle välille, jossa aikaisemmin näimme myöskin sitten Mervi Pesun ajavan. Joo, tässä on tosiaan, nähtiin pieni pätkä tuommoista tosiaan metsäkonetyyppistä uraa. Tässä on sitten hieno tämmöinen single track ura tässä harjun korkeimmalla kohdalla, tuommoisen jyrkän partaan reunalla. Tämä on nyt tämmöistä niinku
hienointa pätkää, mitä täältä löytyy. Tiukkana jatkuu siis tämä kilpailu. Siinä nähdään myös Saarinen otti hieman eri valinnan tuonne rastille numero 9 ja ajoi pidempään tuolla. Oikean puolella joutuu tekemään sitten tuommoisen takaviiston käännöksen, eli onko siinä sitten kenties jäänyt tuo risteys havaitsematta vai onko se tietoinen valinta, sitä voimme vain spekuloida, mutta Ruskasaarella jatkaa nyt vahvasti eteenpäin ja Marika Hara nyt sitten kakkospaikalla tällä hetkellä tuo live-seurannan perusteella. Joo, tältä vaikuttaa. Voi olla tosiaan, että hakiko sitten tuolta niin kuin oikoa rinnettä pitkin kohti rastia ja totesi, että se ei kannatakaan, vai oliko tosiaan niin, että siinä jo aikaisemmin meni risteys pitkäksi? Ja nyt rastille 11. Siinä on näitä pienempiä polkuja ja nyt tuo äsken tuo rinne tultiin ylöspäin. Nyt käydään sitten siinä reunalla vähän kurkistamassa, mutta ei kuitenkaan pudotella aivan alas. No joo, nyt tässä vähän säästetään. Juuri noustiin tuolta ylös ja tässä Ruskasaarella kääntää ihan oikealta paikalta. Tuossa ehkä semmoinen niin kuin tuommoinen pieni uranristeys vasemmalle, niin tässä on ehkä oleellista havainnoida myös tuota oikealla puolella olevaa risteystä. Eli se voi olla jopa niin kuin tärkeämpi sen kannalta, että huomaa sen risteyksen. Eli ei luetakaan vaan niin kuin yksisilmäisesti, että seuraava vasemmalle, vaan tuota kokonaisuutta. Että mä lähden tuommoisesta niin kuin neljäntien risteyksestä, missä oikealle lähtee vahvempi ura. Aivan oikein. Eli tässä maastossa, kun muita tällaisia selkeitä maastokohteita ei oikeastaan ole havaittavana, koska tuo maasto tuolla päällä se on tasaista, nämä polkujen mutkat ovat varsin loivia, niin pitää myöskin osata arvioida sitä matkaa, kuinka paljon ajetaan, ja juuri näitä selkeämpiä risteyksiä sitten hyödyntää kääntymisiin. Joo, silloin kun on tuommoinen, näkee jo, että pienempi polku tai jopa semmoinen irtonainen epäselvä risteys, niin silloin jotain muutakin siihen kartanluvun tueksi. Et pääsääntöisestihän tämä on suht selkeätä ja risteykset on siellä paikallaan ja ne huomaa, mutta taas semmoinen niin kuin havainnointi ja ymmärrys sillä urheilijalla ja ennakointi siitä, että missä kohdalla mun pitää tehdä asioita vähän eri tavalla, missä kohdalla mun pitää poimia jotain lisää siihen, että riskit pienenee. Ja kaikki naiset ovat tässä rastivälillä 90 ottaneet tuon reitin valinnan ensin tuota pientä polkua ja sitten vasemman kautta rastille ja pyörän kääntö. Ja kyllä tuo Ruskasaarella vauhti myös, se näyttää kyllä hyvältä. Ei tuossa Marika Hara nyt ainakaan merkittävästi kiinni saa tällä välillä. Tuo hännän pituus, se on minuutti ja kun katsotaan kohta sitten tuo Saarelan häntä tuolta suoristuu niin sanotusti tuonne kymppirastille, niin mitä tuossa arvioidaan, on se yli 40 sekuntia tuo ero. Joo, siinä Ruskasaarella oivalsi ehkä sitten kuitenkin sen nopeamman reitinvalinnan tuohon pitkälle välille ja pääsi siinä vähän karkuun. Ja toki siellä Marika Haralla aika ratkaisevankin oloinen virhe tähän maastoon, sitten se minuutti, reilu minuutti siellä seiskarastin ympäristössä. Tämä rasti, se on rasti numero 14. Eli ollaan jo sitten tuolla radan viimeisellä kolmanneksella ja tähän kuvaan me sitten odotamme alkupään lähtiöistä Jutta Nurmista, Valkeakosken Hakan urheilijaa. Ja tästä sitten lähdetään taittamaan tuonne kohti myös sitten seuraavaa väliaikaa, jossa saamme tuon reaalitilanteen sitten. Ensimmäisessä väliajassahan Marika Hara piti kaikkein kovinta vauhtia, mutta kuten tuossa näimme ja Mika totesi, niin tuo virheen myötä tilanne on kääntynyt. Ykkösväliajassa toisena oli Henna Saarin eroa kärkeen 26 sekuntia. Ruskasaarella silloin 35 sekuntia, kärjestä Mervi Pesu 50 sekuntia. Ja sieltä tullaan sitten Jutta Nurmisen viemänä tämän rastin kautta eteenpäin. Niin rasti numero 14 ja ollaan aivan sitten tuolla maaston läntisimmässä osassa ja sieltä sitten käännetään kohti jo kilpailukeskusta ja tässä kartta kuvaa rastiväli 14-15. Joo, siinä Jutalla tulee nyt seuraavaksi tuommoinen aika tiukka penkka, siinä näkyy kolme käyrää, 15 metriä tulee lyhyellä välillä, eli fyysinen tiukka rypistys vielä ennen kuin pääsee sitten tuohon ehkä niin kuin tasaisemmalle ja vähän jopa laskuvoittoisemmalle radan loppuosalle. Onko Mika tuonne 15 rastille, niin tuo vasemman kautta tulo, onko se hyvä valinta vai tulevatko urheilijat tätä uraa, mitä Nurminen nyt ajaa, niin aivan tuonne rastin kohdalle ikään kuin alapuolelle ja siitä sitten kääntö vasemmalle? Joo, mä olettaisin, että se varmaan tulee tässä suosituimmaksi reitinvalinnaksi, mutta tuossahan tosiaan joko heti tuosta iso uraa vasemmalle
ja tuolta yläkautta rastille tai sitten tuosta puolesta välistä rastiväliä ja jopa oiko. Saattaa olla, että se oikomisen mahdollisuus on myös tuossa niin kuin täältä oikealta, että otetaan tuota viimeistä terävää kulmaa tuosta pois, niin se on yksi vaihtoehto kanssa. Maasto on hyvin väljää, mutta oikomisessa aina toki se riski, että mitä siellä pohjalla on, onko siellä kantoja, onko siellä sellaisia poikittaisia rankoja, mitä ei luonnollisesti kartalle merkitä, koska ainoastaan nuo violetit poikkiviivat ovat niillä ajourilla, kartan ajourilla olevia esteitä, niin oiko on aina siinä mielessä riski. Joo, tuolla jonkun verran on tuommoista hidastavan maapohjan merkkiä, missä on selkeästi paljon sitä hakkuujätettä, mutta toki muuallakin sitä voi jonkun verran olla, ja se ei tarvitse kuin yhden semmoisen sopivan rangan tai kepin väärään paikkaan, niin se oiko tai reitin valinta voi ollakin jo pikkusen hitaampi. Niin, ja sitten yksi aspekti on myös se, että kalustohan pitää myöskin saada tuotua ehjänä maaliin, eli jos siellä kovasti sitten risut iskevät vaikka tuonne vaihteisiin tai pinnoihin tai vastaavaan, niin tämäkin on varmaan urheilijan syytä huomioida. On, siellä nähtiin ensimmäisellä TV-rastilla, kun Henna Saarinen nappasi semmoisen kapulan pois sieltä voimansiirrosta, ja tosiaan se on järkevä tehdä noin sen sijaan, että polkaisee niin, että siellä on sitten takavaihtaja rikki tai vääntyneenä. Mutta hienoa pyöräsuunnistusmaastoa kerta kaikkiaan täällä Pälkäneen Isokankaan maastossa. Ja hetken kuluttua näemme sitten, kun Jutta Nurminen kaartaa tuonne vasemmalle kohti rastia numero 15. Siinä on heti tuollainen Y-haara, pitää osata ottaa tuo oikea valinta, ja sitten olemme tällä rastilla, josta saadaan tuo toinen väliaika. Ja Jutta Nurminen lähestyy sieltä. Jenni-Joensuu Partanen Kangasala SK:sta on siellä käynyt ja tehnyt tuon pohjaa ja 49.10. Ja hetken kuluttua saamme sitten Jutta Nurmisen noteerauksen tuolle rastille. Näin väliaika kirjataan. Ja se oli arviolta tuollainen noin 25 sekuntia alle. Siinä ei tuo leima nyt tässä kohtaa rekisteröitynyt, mutta varmasti sitten myöhemmin tuo aikaero saadaan. Ja näin sitten Jutta Nurminen jatkaa matkaa kohti jo maalia. Eli tässä ei montaa rastia naisilla enää ole sitten ennen kuin tullaan maaliin. Tämä kohta 11 kilometriä. Joo, Hakalan Essi tulee siinä nyt jonkun verran 4 minuuttia saavuttanut Nurmista ja teki reilun pohja-ajan. Kyllä. Toki tässä ratamestarina tiiviisti tarkkailee näitä, että jos tässä Essin aika oli noin 45 minuuttia ja 44 minuuttia pistettiin ihanne ajaksi, niin sieltä saa loppupäässä lähteneet naiset kyllä todella pistellä, että sinne aikoihin päästäisiin. Kyllä, ja tuosta Essi Hakalastahan oli sitten 6 minuuttia Mervi Pesuun, joka on tuo meidän niin sanotun kuumaryhmän ensimmäinen ajaja. Ja sitten Mervin noteeraus varmasti meitä kiinnostaa sitten aikanaan tälle rastille. Joo, ja Mervi on itse asiassa jo pikkuhiljaa lähestymässä tuota GPSn perusteella rastia. Että tuosta kyllä lohkaistaan aikoja, mutta silti se ihanne aika tulee olemaan tänään aika tiukka. Ja nyt ollaan Ruska-Saarelan kyydissä sitten matkalla tuolle rastille numero 15. Eli tässä tämä tiukka nousu. Tämähän ei kuvassa ehkä välity, kuinka jyrkkä tuo aidosti on tuo nousu. Eli sinne kyllä urheilijat joutuvat tekemään töitä. Joo, siis tämä on ihan tarkalla siinä, että pystyykö tuon ajamaan. Ja tavallaan yksi sutasu tai vähän huonompi tuommoinen mikroreitinvalinta tuommoiseen veden syömään uraan tuossa, niin se menee työntämiseksi. Eli se ei todellakaan niin kuin näy tästä TV-kuvasta, että kuinka jyrkkää noustaan. Hyvin siinä Ruska-Saarella vääntää tuota mäkeä, ja sitten me jäämme odottamaan sitä, että mitä tuo aikanoteeraus tuolla seuraavalla väliaikarastilla sitten kertoo. Hieman aikaisemmin näimme siis Essi Hakalan, ja hän meni tuolla kärkeen tuota aivan virallista väliaikaa emme tuossa nyt nähneet, mutta hetken kuluttua sitten arvioidaan sitä, että mitä tapahtuu, kun Ruska-Saarella sitten lähestyy tätä väliaikarastia. Ja siellä tietysti toivon mukaan edessä myös Henna Saarinen, Mervi Pesu. Joo, nyt näyttäisi tosiaan, että naiset tekee tämän oikealta kiertävän vähän niin kuin takakautta rastille tulevan reitin valinnan. Eli haetaan tätä nopeata tämmöistä niin kuin kärrytien pohjaa tähän välille, ja sitä kautta varma nopea reitti tuohon meidän TV-rastille. Tuosta TV-rastiltahan on sitten ehkä viimeinen semmoinen ratkaisevampi reitin valinta,
ja siihen on hyvä tosiaan suunnitelma olla valmiina, ja käytännössä urheilijat sen tällä osuudella tekee. Eli tässä on tämmöinen selkeämpi paikka, missä ei niin paljon sitä suunnistustehtävää ole. Toki pitää olla tarkkana, että varmasti kääntyy sit oikein tänne TV-rastille. TV-rastille lähestyy tällä hetkellä Henna Saarinen, ja nyt sitten saadaan tuo aika. Hänhän lähti 2 minuuttia Ruskasaarelan eteen, ja näin näyttäisi siltä, että tuommoinen 9 minuuttia, eli arviolta 40 minuuttia, mutta siinä on sitten jo Ruskasaarella. Eli nämä naiset ovat nyt jo peräkkäin, eli kyllä Saarella tänään menee vakuuttavaa tahtia. On ajanut siinä nyt Henna Saarisen jo lähes 2 minuutilla kiinni, ja nyt sitten varmasti kaksikolla vauhti sen kun kiristyy. Joo, kun noin 38 minuuttiin tuli nyt Ruskasaarella tähän 11 kilometriin, ja muutama kilometri on vielä jäljellä. Ja nyt sanotaan, että fyysisesti tiukimmat paikat on selätetty. Nyt sitten mielenkiinnolla odotamme, mitä tekee Marika Hara, joka lähti 2 minuuttia Ruskasaarelan perään. Joo, siellä oli tosiaan noin minuutti, tai semmoinen, mitä me katsottiin silloin, 40 sekuntia sitä eroa. Ja siinä nähdään, Hara käy tuolla rastilla 11, Saarella selättää rastin 12. Jotain nyt ongelmia on Haralla, ongelmia, koska kyllä. Muutamaan otteeseen pysähtynyt. Olisiko teknisiä ongelmia ollut kaluston kanssa, koska kolmeen kertaan pysähtyi ensimmäisen kerran tuolla jo heti 11 rastin jälkeen. Ja nyt on minuutista 2 toi ero tuonne Ruskasaarella on venähtänyt. Ja kyllä tämä tarkoittaa sitä, että mikäli Ruskasaarella tuon lopun tänään pystyy ajamaan puhtaasti, niin ei häntä kukaan tämän päivän kisassa peittoa, mutta tuo kakkostaistelu, sehän tulee olemaan todella mielenkiintoinen. Joo, siellä on nyt tiivistä, siellä on tämä naiskolmikko käytännössä yhdessä, ja ihan mielenkiintoinen tulee tässäkin, että nyt on Saarinen Saarela kaksikko yhdessä, että osataanko ja uskalletaanko tehdä omaa työtä, ja tyytyykö Ruskasaarella tuossa Henna Saarisen vauhtiin, vai mitä tässä tapahtuu vielä lopussa? Niin, hänhän ei tiedä sitä, että mikä on Marika Haran tilanne takana, eli hän ajaa tietysti tietää sen, että on saanut Saarisen kiinni, tilanne on siinä mielessä hyvä, mutta Hara tulee takana ja totta kai nyt tehdään sitä omaa työtä. Ja kyllähän urheilijat varmasti hyötyvät toinen toisistaan, tällä hetkellä ehkä enemmän Saarella hyötyy Saarisesta. Juuri näin, eli siinä selkää pystyy ajamaan kiinni, ja sitten jos tulee tämmöisiä vähän peitteisempiä, heinikkoisempia risteyksiä, niin pystyy niihin reagoimaan helpommin, kun näkee siellä edellä menijän jarruttelut ja kääntymiset. Eli kyllä tuommoisessa tilanteessa, että olet saavuttanut saman vauhtisen tai toisen huippu-urheilijan, niin siitä on hyötyä. Ja tässä Marika Hara sitten ajaa, ja me odotamme mielenkiinnolla tuota väliaikarastia siltä osin, että miten tuo kakkos- ja kolmossia taistelu sitten kääntyy. Siinä Mervi Pesu on hieman nyt jäljessä Haraa ja Saarista tuo GPS-seurannan perusteella, mutta tässä on vielä rasteja ja vaativia välejä myöskin edessä ennen kuin sitten maaliin aikanaan saavutaan. Joo, tässä Marikalla on tuo ajoasento tuommoinen aika matala aerodynaaminen, mutta mä olin ihan, että vilkuiliko tuonne voimansiirtoon tuossa, kun tuli tähän isolle polulle, että olisiko siellä vieläkin jotain pientä ongelmaa kaluston kanssa. Nyt näyttäisi kyllä, että menee aika siististi ja sujuvasti ja ihan täysillä polkee, mutta jotenkin olin niin kuin havaitsevina, niin että jotain ihmetteli tuonne voimansiirron suuntaan. Ja kyllähän ne kohdat, missä GPS nähtiin, että Hara seisahtui, niin ei ne ainakaan meidän silmäämme olleet sellaisia suunnistuksellisesti vaativia paikkoja, ei siinä jostain muusta todennäköisesti oli kysymys. Kyllä, siinä oli kolmeen kertaan näytti pysähtyvän GPS-jälki, ja tosiaan vois ajatella, että siellä on silloin ollut jotain harmia pyörän kanssa. Nyt tuota ajokuvaa, kun katsotaan, Mika, niin onko siellä vesisade nyt alkanut jo tuossa osassa maastoa? No siinä vähän semmoista sumua, pisaraa on, ja kun sitä ei aikaisemmin tässä ole tänään ihan yön jälkeen ollut, niin ei välttämättä puistakaan ole tuohon linssiin tullut. Siinä Marika Hara nyt tuonne toiselle väliaikarastille. Katsotaan, mitä tuo näyttää, ja tuohon Joensuun Partasen aikaan, kun tässä verrataan, kun sen jälkeen urheilijalta noita aikoja oli vaikka saatu, niin 9 minuuttia. Ja se on arviolta nyt sen Henna Saarisen kanssa aika lailla tasaista. Se on käytännössä tasan, että jos 3-8 pari minuuttia kovempaa on mennyt Ruskasaarella, niin tässä muut on tosiaan aika lailla samoissa. Ja Marika lähti nyt tosiaan eri reitin valintaa, eli oikas tosta ja pysyttelee nyt todennäköisesti täällä, no joko taittaa sinne lopulta samalle reitin valinnalle. Joo, näyttäisi. Ei vaan nyt.
lähtee tätä harjoitusta. Mutta vielä empii, joo, vielä empii. Ja nyt tämä ei välttämättä nyt tiedä taas hyvää tuota kakkostaistelua silmällä pitää. Eli kyllähän tuossa aina silloin, kun tällaisen uparin teet, niin ei ole ihan tavallaan se suunnitelma ja suoritus hallussa. Joo, tässä olisi ollut mahdollista hyödyntää tuota kymppirastin läpimenevää uraa, mutta se olisi tarkoittanut sitä, että olisi joutunut kiertämään takakautta aika pitkään tuonne rastille numero 16, ja muut urheilijat tuossa teki suoraan sieltä meidän TV-rastilta sujuvan reitinvalinnan. Oli niin kuin tehty se valinta jo paremmin valmiiksi. Et en tiedä, oliko tässä Marikalla pieni vaan tuommoinen niin kuin hairahtuminen vai oliko jopa niin, että on noi ongelmat pyörän kanssa vaikuttanut siihen, että reitinvalintaa ei ollut tehty valmiiksi. Ja tuolla väliaikarastilla tuo aikaero nyt, kun saimme tuosta vähän taustalta tietoa, niin Marika Hara oli 5 sekuntia edellä Henna Saarista ja heistä sitten tuollaisen puolisen minuuttia Mervi Pesu. Ja kyllä kun tuossa tuo Haran pieni edestakaisin kääntely nähtiin, niin se tarkoittaa kyllä sitä, että tuo aikaetu meni siinä varmasti. No käytännössä ja varmaan saattoi mennä jokunen sekunti enemmänkin. Ja sitten jos muistetaan vielä, että Ruskasaarella Henna Saarinen menee tuolla parina ja jos sujuvasti suorittavat, niin varmaan hyötyvät jonkun verran toisistaan. Et kyllä se tulee tiukka kisa vielä seuratoverusten kesken. Tällä hetkellä täällä kilpailukeskuksessa, jossa selostamme, niin sää on vielä kuiva, mutta kameralinssistä näimme, että vettä tuolla maastossa saattaa tulla. Sitten tuo 15 rastin lähestyminen, siinä nähtiin tuo, että Saarinen Hara lähes yhdessä. Sitten Hara teki tuon oikean pienen koukun, Saarinen lähti vasemman kautta kiertämään ja kyllä tuossa näyttäisi siltä, että Saarinen siirtyy niukasti edelleen, mutta vielä on kova taistelu kyllä näiden kahden välillä. On 5 sekuntia edestä tai 5 sekuntia takaa, ehkä semmoisen 5-8 sekuntia edelleen, että 10 sekuntia siinä varmaan Marikalla tuhraantui. Ja nyt muistamme sen, että Ruskasaarella Henna Saarinen, he ajavat todennäköisesti tällä hetkellä tuolla yhdessä ja tuo aikaero Saarisen ja Haran välillä 8 sekuntia, eli sen verran tuossa sitten maksoi sen 15 sekuntia arviolta ne kiemurat alkuun. Juuri näin, ja nyt näyttää siltä tosiaan sitten, että lopulta tuolta pohjoisen puolelta on lähdetty kiellettyä aluetta kiertämään, että sama pääreitin valinta. Täällä on nyt osat vaihtunut sitten, että tuolla Ruskasaarella vie tätä joukkoa ja Henna Saarinen seuraa. Ja näillä naisilla matkaa maaliin sitten enää vain muutama rastiväli ja sen jälkeen nähdään sitten tuo lopullinen loppuaika maalissa. Kyllä Ruskasaarella on tänään edennyt todella vakuuttavasti. Hän on ennen kaikkea suunnistanut hyvin ja kun ajokin on maittanut, niin ero muihin se on kasvanut tässä viimeistenkin välien aikana. Joo, tässä on tosiaan nyt enää, tämä rastiväli on erittäin selkeä tavallaan niin kuin reitinvalinnallisesti, mutta nyt kun noi naiset taittaa tuohon tuommoisen kapeiten aitojen väliin, niin sen jälkeen on semmoinen tiukka napakka risteys oikealle ja todella jyrkkä tekninen alamäki. Eli pitää osata laskea ja siirtää painoa taakse, että toi menee siististi toi alamäki tonne alas. Ja sitten vielä tämmöinen ratamestarin mauste, eli sama harju noustaan sitten vielä tuohon toiseksi viimeiselle rastille ylös. Eli pieni fyysinen elementti tuohon loppuun vielä. Ja päättäväisesti siellä Ruskasaarella ajaja Henna Saarinen seuraa perässä ja tullaan tätä kapeaa kannasta, jossa tuo ampumaradan suoja-aita on vasemmalla kädellä. Hetken kuluttua sitten näiden urheilijoiden pitää osata kääntää tuonne oikealle ja napata siitä se ura, jonka Mika mainitsi. Ja nyt hieman siinä emmitään ja nyt Saarinen kuittaa tuolle alaspäin menevälle polulle. Mutta arvatenkin aivan oikea risteys sieltä löydettiin. Tämä on juurikin se risteys ja alamäki, mistä tuossa tuli mainittua. Ja se on heti tuon päättyvän niin kuin oikealla kädellä urheilijoihin olevan aidan jälkeen. Ja siinä pikkusen meni pitkäksi tuolla Ruskasaarella tuo risteys. Ja aivan hetken kuluttua varmasti saadaan myöskin sitten jo ensimmäisiä urheilijoita maaliin tässä naisten sarjassa. Essi Hakala siellä Vaasan suunnistajista eteni tuosta alkupään lähtiöstä kaikkein vauhdikkaimmin. Ja Essi Hakala on nyt ollut matkalla tuollaisen 57 minuuttia taitaa pikkuhiljaa täyttyä. Tässä nähdään tilanne ja sieltä kaksikko Saarinen Saarella ovat nyt myöskin pesun saaneet kohta jo kiinni, kun Hakala lähestyy tuota viimeistä rastia. Joo, tässä on käynyt nyt niin, että tässä on porukka aika tavalla kasaantunut. Kyllä nyt niin kuin
fyysiset erot, toki jonkun verran virheitäkin, mutta tulee korostua ja korostunut varsinkin tässä niin kuin radan loppuvaiheilla. Eli tässä tosiaan Essi Hakala saadaan maaliin ja kohta iso rypäs naisia. Näin Essi Hakala. Vaasan suunnistajat ottaa maalissa kärkipaikan ajalla 57-50 ja hänen edellään siinä Jenni Joensuu-Partanen myöskin 6 minuuttia ennen lähteneenä maaliin. Ja näin on 2 ensimmäistä naista sitten saatu myöskin tämän päivän keskimatkan maaliin. Joo, kohta tosiaan tullaan lohkaisemaan reilusti tästä ajasta, mutta ei tuossa nyt kovin tarkkaan päästy seuraamaan, mutta kohtuullisen sujuvasti Essikin on ratansa suorittanut. Nyt tuolla käytännössä toiseksi viimeisellä meillä on sitten nipussa Saarella Saarinen Pesu. Odotamme siis kolmikkoa tähän viimeiselle rastille ja tässä sitten vielä tuota seurantaa, eli siinä nähdään nuo synkronoitu tilanne, eli tuo Saarelan etumatka, se on kyllä valtava tässä ja todetaan, että Ruska Saarela on tänään kyllä tehnyt täysin ylivoimaisen suorituksen tämän keskimatkan osalta ja lyö kyllä muut sitten todella kirkkaasti. Joo, tuossa Marika Hara ottaa vielä pientä erilaista reitinvalintaa Henna Saariseen verrattuna, että mielenkiintoista nähdä, että miten sekunnit sitten lopulta pyörähtää. Ja sieltä tulee tämän päivän voittaja, se uskallamme tässä kohtaa jo sanoa. Hienosti polkee Kokkolan suunnistajan Ruska Saarela, ylittää maalilinjan siinä ja häntä hieman ennen maaliin saapuvat myöskin Mervi Pesu ja Henna Saarinen, mutta kyllä Ruska Saarela, hän on tämän päivän ykkönen ja tuossa hetken kuluttua saamme sitten tuon loppuajan tuolta tulospalvelusta ja se näyttäisi, että hän alittaa 50 minuuttia, aivan ei yllä tuohon ratamestarin ihanneaikaa, mutta on tänään kuitenkin täysin ylivoima ja 49.08 lyö Henna Saarisen minuutilla 58 sekunnilla ja siinä aiemmin maaliin nähtiin myöskin saapuvan Mervi Pesun Rajamäen rykmentistä hänen eronsa kärkeen 3.50. Ja nythän meillä sitten jännityksessä on Marika Hara, joka lähti Ruska Saarelan perään 2 minuuttia. Ja tuo ero, se oli tuolla väliaikarastilla 1.49. Eli taistelu käydään nyt Henna Saarisen ja Marika Haran välillä. Ja Haran kyydissä ollaan nyt tuolla ampumaradan kannaksella. Joo, tässä nähdään nyt tosiaan, tässä on tämmöinen hieno, kapea, nopea polku. Pitää olla tarkkana, ettei kellahda tuohon piikkilanka-aitaan tuossa oikealla kädellä. Ja nyt kohta nähdään sitten, että osaako Marika Hara poimia tuon tiukan oikean siinä kuusikossa. Ja sitten meillä on myöskin päivän kilpailijoilta ensimmäiset haastattelut ja lähdetään kuulemaan, mitä miettivät urheilijat. Essi Hakala, päivän kisaa takana. Minkälaisia mietteitä tästä iltapäivän reissusta? No hieman oli kyllä haasteita, että tuossa hieman tosiaan ennen kartan kääntöä, niin oli kyllä semmoinen heikko hetki suunnistuksellisesti, että tuli virhe ja sitten arvoin tuota pitkän välin reitin valintaa aika kauan. Ja en nyt osaa sanoa, että osuuko se sitten loppujen lopuksi vai ei, mutta haasteita oli. Kumpaan päädyit, vasempaan vai oikeaan kiertoon tuolla pitkällä välillä? Vasemmalta menin sitten loppujen lopuksi. Siinäkin pieni virhe siinä toteutuksessa. Kiitos. Kiitos. Marika Haran kyydissä jatketaan ja Hara on lähestymässä nyt viimeistä rastia aivan hetken kuluttua. Ja sitten saadaan myöskin tuo lopullinen tilanne siitä, että missä mennään tämän kakkossien osalta. Eli tätä viimeisten rastivälien kuvaa, jossa tullaan tälle pururatojen läheisyyteen. Joo, tässä tosiaan Hara kääntää nyt juuri tuohon viimeiseen harjunousuun ja toisiksi viimeiselle rastille. Ja katsotaan, siellä on tiukka sekuntitaistelu seurakaveri Henna Saarisen kanssa kakkossijasta. Aikaero tuolla toisella välikarastilla näiden naisten välillä, se oli se 5 sekuntia, mutta sitä ei kannata enää liikaa tuijottaa, koska näimme tuon Haran virheen ja toisaalta Saarinen tuli sitten Saarelan kanssa tuon lopun yhtä matkaa ja siinä joutuu Marika Hara työntämään pyörää, sen verran jyrkkä ja pehmeä tuo polku on. Joo, tuossa on todella jyrkkä paikka ja nyt tosiaan Marikalla on tuosta vasemmalta pienen ojon toi rasti poimittavana ja sit käytännössä ollaan tuossa harjun rinteellä ja käytännössä päällä, eli päästään siitä sitten maalia kohti. Tässä spekuloivat naiset, ratamestari Mika Häkkisen reitin valintoja tiiviisti siinä, eli Henna Saarinen, Mervi Pesu, Essi Hakala katsovat, että minkälaisia valintoja tehtiin.
Ja nyt odotamme aivan hetkenä minä hyvänsä Marika Haran hahmoa tuonne kuviin ja viimeisen rastin jälkeisiin maisemiin. Siinä nähdään tuo aikaero nyt, minuutti 40 kulunut ja 18 sekuntia juuri nyt aikaa Henna Saarisen lyömiseksi. Ja varmasti Hara polkee siellä kaikkensa tällä hetkellä tavoittaakseen tuo kakkossia, mutta tiukille tulee menemään, jollei hetken kuluttua kuvissa näy. Nyt näyttää siltä, että Hennalle tämä kääntyy. Kyllä. Eli tuo tilanne tuolta toiselta väliaikarastilta, se pyörähtää maaliin toisinpäin. Sieltä kaartaa Marika Hara, 29-kertainen maailmanmestaruuskisojen mitalisti ja ylittää maallinen aivan hetken kuluttua ja siitä sitten kellot pysädyksiin. Tänään ero voittaja Ruska Saarella on 2 minuuttia 10 sekuntia ja se tarkoittaa samalla sitä, että Henna Saarinen on tämän päivän kakkonen, Marika Hara kolmas ja sitten katsotaan mitä se tarkoittaa. Neljännen sijan suhteen se on sitä, että Mervi Pesu on tämän päivän neljäs. Joo, mielenkiintoista kuulla tuolta kisan jälkeen sitten, että mitä siinä Marikalla kävi siinä 11-12 välillä. Ja sitten Ruska Saarela päivävoittaja meidän haastattelussamme. Ruska Saarela, onneksi olkoon päivän voitto. Millä eväillä se tänään tuli? Kiitos. Tasaisen kova vauhti, sillä se tuli. Muutama virhe tuli tehtyä siellä, mikä vähän vei aikaa, mutta kovaa vauhtia sai pidettyä, niin se oli mulle hyvä tänään. Ratamestari tarjosi reitinvalintavälejä, mutta sitten toisaalta myös tarkkaa suunnistusta. Minkälainen mielikuva itselle jäi tuosta radasta? Joo, kyllä kun lähdössä näin kartan, niin huomasin heti, että kiva rata tulossa. Että mä kyllä tykkäsin tosi paljon. Sai suunnistaa tarkasti koko ajan ja sitten ne muutama pitkä väli oli kyllä haastavia silti. Katsoitko lähdössä karttaa molemmin puolin myös tuon jälkimmäisen osan, mikä jo siellä lähdössä jaettiin? En vilkassu, katsoin vaan, että paljon on rasteja ja sitten heti lukemaan ekaa puolta. Pitkälle välille tarjottiin vasenta oikeaa reitinvalintaa noin niin kuin kahta päävalintana, niin kumpi oli oma valinta ja mihin se perustui? Mulla taisi olla enemmän se vasen ja sitten vähän loppu vielä huonosti siitä suorempaa, mutta kyllä se oli ihan sillä, että saa sen hyvän kovan paanan alle ja kunnolla poljettua, että mä en ole niin hyvä noissa pikkupoluissa. Kiitos paljon ja onneksi olkoon tästä osakilpailuvoitosta. Kiitos. Ruska Saarela antoi siinä tunnustusta myöskin ratamestarille ja tykkäsi radasta ja maastosta ja siinä myös nähtiin tuo pitkän välin ratkaisu ja Mikan kanssa pohdimme, että ehkä tuo lopun olisi voinut toteuttaa vähän suoraviivaisemmin, mutta kyllä kaiken kaikkiaan Ruska Saarela tänään mielestäni ehjällä suorituksella, tasaisella tekemisellä tämän kisan ratkaisi. Joo, kyllä se tämän tyyppisessä maastossa ja tämän tyyppisellä radalla, niin se sujuva suoritus ja ennakointi niin on se oleellinen juttu. Tässä nähdään sitten tuo tiukan kakkossijan kamppailu. Saarinen vastaa Hara. Siinä reitit eroavat rastille 18. Saarinen käy siinä hieman ennen ja ottaa tuommoisen pienen edun. Sitten tullaan tuo kapea kannas ja kääntö tuonne oikealle. Siinä nähtiin se pieni epäröinti Saarisella ja Saarelalla, joten Hara sai hieman kiinni, mutta kyllä tuo loppuvauhti myöskin Saarisella tuntui olevan kovempi tässä ja ehkä valinta tuohon rastille 20. On ja sitten saattoi olla, nyt Ruska Saarelalla oli hyvä päivä ja kulku ja Henna Saarinen tuli siinä yhtä matkaa jonkun aikaa. Siinä osat toki vaihtui, kun tuli se pieni ohiajo siinä ennen jyrkkää alamäkeä, mutta että voi olla, että jonkun verran myös naiset hyöty toisistaan. Näin, siinä loppuspekuloinnit käynnissä myöskin naisilla ja tämä kilpailu lopputulosten osalta, se on siinä. Ruska Saarela kokonaan suunnistaja tämän päivän ykköön 49.8, Henna Saarinen KV2:sena ja vajaa 2 minuuttia lopulta tätä eroa ja Marika Hara kolmas hänen eronsa kärkeen 2:10. Ja sitten kuulemme Marika Haran mietteitä päivän kilpailusta. Marika Hara, niin kuin sanoit tuossa alussa, niin showta oli tarjolla. Ensimmäinen show taisi tuolla hiekkakuopalla olla. Mitä siinä oikein kävi? Joo, siinä mä luin vähän huolimattomasti sen lähdön siitä. Tuli vähän, en mä lukenut rastille asti, että siinä kävi just se perus, että mä luin vaan eteenpäin, että mihin sitten mennään. Mutta jäi se ihan rastinotto, että täytyy palata toinen suunnistuskoulun puolelle nyt sitten.
Sitten ainakin GPS:ssä nähtiin muutamia pysähdyksiä ja siellä Mika spekuloi, että oliko teknistä murhetta. Mitä siinä taisiko olla rastin 11 luona, niin mitä siinä tapahtui? Joo, se oli tämä perus kanerva, mikä sinne meni ja pyörähti oikein kunnolla juntta sinne itsensä jumiin. Et mä sain ekan kanervan pois, mutta sitten mä onnellisesti löysin toisen sille kaverin sitten. Ja se oli vähän kinkkisempi tapaus, että sitten tiputti eturattaalta koko aika ketjua, vaikka ei luulisi, että sieltä tiputtaisi. Niin se oli aika jumissa siellä, että se oli aikamoista taistelua. Et meinasin jo, että pitääkö tästä lähteä pois, mutta kyllä mä sen sain sitten, piti rauhoittaa ja fiksata tilanne sitten siitä. Kiitos paljon. Kiitti. Näin saatiin tuo naisten kilpailupäätöksen ja siinä kuultiin vielä Marika Haralta nuo kommentit siitä, että teknistä haastetta oli. Kanerva tarttui sinne vaihteistoon, mutta nainen sai tilanteen selätettyä ja hyvä niin, rauhallisuutta siinä tietysti vaaditaan ennen kaikkea tuon jälkeen. Nyt me siirrymme sitten miesten kilpailuun. Miehillä tänään matkaa 17,5 kilometriä ja naisten tapaan kaksi väliaikarastia. Ja aamupäivällä nämä miehet ovat tuon sprinttikisan jo kisanneet. Silloin Andre Haaka oli ykkönen, Samuel Pökälä toinen ja Teemu Kaksonen kolmas. Ja näistä asetelmista me sitten lähdemme myöskin katsomaan tuota miesten kilpailua ja mitä miehet sitten miettivät ennen tämän päivän kisaa, niin sen kuulemme kohta. Tässä tuo lähtölista, eli ensimmäiset miehet ovat olleet matkalla jo tuon 27 minuuttia ja tuo meidän niin sanottu kuumaryhmä sitten lähtee tuolla aivan muutaman minuutin päästä niin, että kaikki saadaan matkaan. Eli tuolta poimintoja Andre Haaka, Jussi Laurila, sitten Juha Lilja, Samuel Pökälä, Teemu Kaksonen. Tässä varmaankin Mika myöskin tämän päivän ennakkosuosikit. No kyllä ne tällä sivulla näkyy, että Andre Haaka tosiaan ajo koviten tuossa sprintissä ja Samuel Pökälän kanssa on varmaan ne kaksi kovinta ennakkosuosikkia. Tuolla on Teemu Kaksosella, vaikka rankinjohdossa onkin, niin ollut jonkun verran terveysmurheita tässä viime viikkoina oikeastaan sieltä MM-kisoista alkaen. Että pikkusen arvotus sinällään toi Teemun suorituskyky, mutta sieltä viimeisen viiden lähtien joukosta todennäköisesti se voittaja löytyy. Tässä Samuel Pökälä, Asikkalan Raikas, mies, joka otti tuolla Falunissa tuon yhteislähdön, eli massastartin voiton. Viime vuonna kuortaneella oli valtavan kova ja putsasi pöydän silloin. Ja on esimerkkinen urheilija myöskin siinä mielessä, että sieltä sitä polkemisvoimaa löytyy. Kyllä Samuelilla on tosiaan sekä maantieltä että vielä tälläkin hetkellä niin tuolta maaston puolelta niin kokemusta tuolta ilman karttaa polkemisesta ja on useita SM-mitaleita Suomen mestaruuksia maastopyöräilyn puolelta ja aika-ajon Suomen mestaruuksia maantieajon Suomen mestaruus maantiepuolelta, että tässä on semmoinen verrokki noille meidän sekä eliittiurheilijoille että nuorille urheilijoille. Siitä Samuel Pökälä matkaan ja me lähdemme sitten katsomaan, minkälainen rata miehillä tänään on edessä. 17,5 kilometriä ja tuo alku sitten mennään samantyyppisesti kuin naisilla. Joo, perusrunko on samantyyppinen. Ykkösrasti on tuossa vähän pidemmällä. Sitten tullaankin itse asiassa samalla tavalla täältä tänne meidän TV-rastille ja toi pitkän välin kääntö. Pitkä väli on perusreitin valinnoiltaan aika samantyyppinen, mutta sitten tuo päättörasti on hieman eri paikassa. Et siinä miehillä tulee vähän erityyppistä valintaa. Ja tässä tulee sitten miesten radalla tämmöinen ekstra lenkki, suhteellisen fyysinen. Noustaan pari kertaa tuo harju ja sitten päästään samoille seuduille, mikä tuosta naisten radasta tuli jo tutuksi. Tässä miehet käy taas tuolla vähän harjun alla vähän reippaammin ja loppuosa radasta sitten noudattelee. Samantyyppisesti tulee kuin naisten rata, hieman eri rasteja tuossa 20-21 rastien tienoilla. Samat väliaikarastit ovat käytössä kuin naisillakin.
Ja tässä sitten kilpailu viimeinen lähtijä, eli numerolla 16, Teemu Kaksonen, Ylistaron kilpaveljeä edustava nuori pyöräsuunnistaja. Eli tässäkin sama tilanne kuin naisten kohdalla, eli meillä on näitä hyviä nuoria urheilijoita noussut haastamaan kokeneita maajoukkueen edustajia. Ja tämä varmasti niin kuin maajoukkuetoimen näkökulmasta on aika ihanteellista, että nämä urheilijat saavat sitä sparria maailman huipulta siitä omasta joukkueesta. Kyllä, tuossa miehissä varsinkin niin meillä on semmoinen 3-4 erittäin kovaa urheilijaa, jotka on vielä tämän vuoden päässyt siihen U23-sarjaan ja osa vielä ensi vuonnakin. Ja Teemu on oikeastaan sillain niin kuin läpimurron kynnyksellä, voisi näin sanoa, että tuolla on ollaan nyt oltu 4 kertaa 10 joukossa MM- ja EM-kisoissa henkilökohtaisilla matkoilla ja erittäin hienot viestiosuudet sekä EM- että MM-kisoissa. Niin siellä oikeastaan niin kuin kytee ja odottaa se niin kuin mitallivauhti. Siitä Teemu Kaksonen kilpailu viimeisenä matkaan. Ja näin ovat kaikki miehet liikkeellä. Ja seuraavaksi me kuulemme sitten Andre Haakan kuulumisia ennen tätä keskimatkan kilpailua. Hänhän tuon aamupäivän sprintin voitti ja nyt sitten millä mietteillä tästä eteenpäin. Andre Haaka, onnittelut Falunin pitkän matkan M-pronssista. Millä mielin loppukausi noiden kilpailujen jälkeen jatkuu? Kiitos. Oikein hyvin mielin, että nyt on tässä kuussa tehty aika kovaa treeniä ja 4 viikon loppuun putken ajettu kilpa, että yritän olla kovassa kunnossa vielä loppusyksyllä. Tällä hetkellä treenit ehkä vähän painaa jaloissa, mutta toivon mukaan niin on vielä kovassa kunnossa lokakuussa. Ennen tuota lokakuuta ja Suomen Cupin päätöstä on vielä Bulgariassa maailmankappia. Kuuluuko se ohjelmaan? Se ei kuulu mun ohjelmaan. Kaikki satsataan siis tuohon erikoispitkään, joka on samalla Suomen Cupin finaali. Kyllä se on nyt varmaan loppukauden yksi päätavoitteista, että ensi viikonloppuna vielä maastopyöräily SM ja sitten sen jälkeen pyöräsuunnistuksen erikoispitkä. Kiitos ja tsemppiä kisaan. Kiitos. Siinä Andre Haakan mietteitä ja samalla sitten näemme, kun Andre Haaka lähestyy tuota ensimmäistä väliaika TV Rastia numero 5, joka on meille naisten kilpailusta tuttu ja samankaltainen lähestyminen tuolta. Ja se, mitä näimme naisissa, niin tuo viimeinen risteys oli muutamalle haastavampi kohta, niin siinä tultiin vähän pitkäksi ja jouduttiin sitten oikaisemaan metsän poikki. Mutta hetken kuluttua nähdään, miten Andre Haaka tuolta sujuttelee kohti tätä rastia. Joo, samantyyppinen pieni pyöräys, kun muistetaan tuossa Henna Saarisella, eli käänty siihen edeltävään risteyksiä ja sitten pieni oiko tuosta maaston läpi. Väliajassa Andre Haaka 10.16, 35 sekuntia nopeampi kuin Kare Kaskinen. Kolmantena tuolla väliaikan rastilla nyt Jesper Lindahl, hänen eronsa kärkeen 1.25. On ollut vauhdikas alku Andreelta. Tosiaan Karellakin on hyvä jalka näihin kisojen alkuihin, eli kyllä näyttäisi, että Andre on jatkanut siitä, mihinkä sprintissä aamupäivällä jäi. Mitä sitten miettii kokenut pyöräsuunnistaja Jussi Laurila siitä seuraavaksi? Jussi Laurila, Suomen Cupin kärki. Mitä ajatuksia tämän vuoden Suomen Cupin kapista? Mä oon kiltisti koittanut käydä kaikissa kisoissa, että kertyisi niitä pisteitä. Että eihän mulla kauheasti niinku sellaisia kovia pisteitä, sellaisia ykköspalleja ole sieltä, mutta kyllä tässä selkeästi vaikuttaa sekin, että on päässyt olemaan terveenä ensinnäkin kaikki kisat, että on pystynyt lähteen kisoihin ja sinänsä ihan hyvä homma. Sinut ilmeisesti nähdään myös tuossa kauden päättävässä kilpailussa lokakuussa. No kyllä olisi tarkoitus ajaa erikoispitkille, että se on tosi hieno maasto ja mitä nyt viime vuodelta voi muistaa ja varmasti mielenkiintoinen kisa, kun ajetaan oikeasti vähän pidempää reissua. Falunin MM-kilpailut takana ja Bulgarian maailmankappi vielä tulossa, mitä ajatuksia menneestä ja tulevasta noiden kansainvälisten kilpailuiden osalta? No kyllä aika sillä on niin kuin ei isoja odotuksia ollut ladattuna tuonne Faluniin, että siihen nähden niin tultiin kyllä niin kuin paljon isommin tuloksin takaisin, että
että sillä lailla voi olla tyytyväinen ja että pitkään tuossa keväällä mietityttiin, että miten sitä kuntoa ehtii rakentaa tuohon kesälle, että oli niinku, on ollut siihen tyytyväinen, että löytyi vielä niinku sellainen niinku tapa löytää se vauhti sitten MM:iin ja toivotaan, että tässä on nyt pystynyt sitten niinku syksyllä hyvin ylläpitää ja vielä pari viikkoa aikaa tässä niin tehdä omia taikoja ja koittaa löytää vähän vielä niinku pientä huippukuntoa sinne Bulgariaan. Kiitos. Kiitti. Näillä mietteillä Jussi Laurila, myöskin kokenut pyöräsuunnistaja, joka sitten samalla lähestyy tuota ensimmäistä väliaikarastia. Andre Haagan aika on mennyt jo tässä kohtaa umpeen. Eroa tulee tuommoinen reilu 45 sekuntia, kun Laurila tuolta tuo viimeisen risteyksen kääntää ja laskettelee tuohon rastille. Tarkalleen ottaen tuo ero, se on tuo 48 sekuntia. Siinä kohtaa se kello suunnilleen pysähtyi. Joo, nyt tosiaan. Korostuu vaan se Andre Haagan kyllä räväkkä hyvä aloitus ja nyt näyttää vähän rupeaa ratamesteriä epäilyttämään, että tuossa ratapainatus saattaa jonkun verran hämätä kisailijoita tuossa vitosrastilla, että ei välttämättä ole huomanneet pientä edeltävää risteystä. Joo. Tässä sitten GPS-kuva, jossa mukana Andre Haaga, Jussi Laurila sekä Juha Lilja. Nähdään näitä reitinvalintoja. Haaga tulee tuonne kakkoselle oikean kautta. Lilja Laurila vasemman kautta ja Haaga on tuossa repinyt jo pienen eron ja tulee tuota samaa reittiä kuin Marika Hara naisissa tuolta vasemman kautta tuonne rastille numero 4. Laurila valitsee myös, Lilja tulee sitten tuon oikean kautta ja näyttäisi siltä, että Haagalla on ollut meno päällä tässä alkuvaiheessa. Ei me tästä kuvasta ei oikeastaan nähty mitään muuta kuin vaan perusvauhdissa eroja ja todennäköisesti se alussa oli tullut jo jonkun verran eroa. Tuohon ennen kakkosrastia, eli kyllä Andrealla näyttäisi nyt olevan kulku päällä. Seuraavaksi tuonne väliaikarasteen sitten on saapumassa Juha Lilja, joka kuuluu myöskin tähän nuorempaan kaartiin. Juha on tänä vuonna lyönyt itsensä läpi ehkä miesten sarjassa ottamaan tuon sprintin Suomen mestaruuden ensi alkukesästä ja sitten myöskin esiintyi edukseen kansainvälisissä arvokisoissa. Teki huikean MM-viestin ankkuriosuuden, eli siellä tuosta kärkikamppailusta käänsi sitten Suomen kakkosjoukkueen kultamitalille ja sanotaan näin, että se on yksi kovimpia suorituksia kansainvälisillä kentillä tänä kesänä. Että. Juha lähestyy tuota väliaikarastia, seuraatte siis pyöräsuunnistuksen Suomen kappia Pälkäneeltä. Olosuhteet täällä ovat toistaiseksi varsin hyvät, kuiva keli hellii ja maasto on nopeassa kunnossa. Siinä Juha Lilja suunnilleen tuohon 40 sekunnin luokkaa tuo aikaero, eli Andre Haaga on kyllä tuon alun vetänyt erittäin vahvasti, tuo ykkösväliaika kertoo sen meille. Joo, hienosti pyöristi tuossa vielä Juha maaston läpi tuossa vauhdikkaasti kurvia, eli otti vielä sekunnit pois tuossa vitosrastin jälkeen. Ja Juha tuli sujuvammin kuin mitä oltiin nähty tuossa aikaisemmin myös tuohon TV-rastille, että oli lukenut etukäteen tuon risteyksen. Ja tässä sitten aivan tuosta lähdöstä, kun lähdetään liikkeelle, niin tuo nelikko, eli Haaga, Laurila, Lilja ja sitten Samuel Pökkälä ja kaikki valitsevat vasemmalta. No nyt näyttää siltä, että ratamestarin tarjoama suoravaihtoehto ei tuonne pidemmälle nyt kiinnostanut. Ja täällä tulee sitten pikkusen hajontaa enemmän, eli eipä siinäkään käytännön eroja syntynyt, eli sujuvasti suoritettuna, niin siellä Haaga ja Pökälän vauhti näyttäisi olevan parasta tuohon alkuun. Pökälä toteutti tuon kakkosen vasemman kierron kyllä kaikkein parhaiten näistä sen valinnan ottaneista. Ja kohta näemme sitten sen, että mitä Pökälän tilanne tuolla väliaikarastilla on. Pystyykö hän vastaamaan Andre Haagan avaukseen? Tuo GPS:n perusteella tuo ero, se on hyvin pieni, kenties hieman Haagan eduksi. Ja sieltä laskee Asikkala Raikkaan Samuel Pökälä ja ei siinä montaa sekuntia nyt ole. Ja nyt nähdään ensimmäistä kertaa sitten pyörän kääntö. No nyt nähdään tosiaan tässä tämmöinen pieni reitinvalintavaihtoehto jommalta kummalta puolelta on. Ja se on toi vauhdikas rastille tulo on ohjannut urheilijat kiertämään sieltä pellon reunaa vasemmalta. Mutta nyt nähtiin ensimmäisen kerran, että käännyttiin takaisin. Ja näytti tosiaan siltä, että Samuel Pökälä tuli myös vähän eri tavalla. Että tuli reilummin tuolta oikealta. Niin kuin täältä kamerakuvasta oikealta urheilijan
näkökulmasta vasemmalta tähän rastille, eli jonkun verran hajoaa toi suorittaminen urheilijoiden välillä. Merkille pantavaa myöskin Ulvilan Kare Kaskisen hyvä alku. Ei hän ole kuin tuo puolisen minuuttia hakasta perässä tuossa ensimmäisessä väliaikapisteessä. Joo, juuri näin. Ja tosiaan siinä Jussi Laurila esimerkiksi jo edellä. Onko nyt Pökälän oikea valinnan jälkeen tuolla kutosella, niin jatketaan eteenpäin ja sitten käännetään oikealle, eli tuskin käännetään pyörää uudestaan enää kutosella? No näin, ja se tosiaan niin kuin voi muutaman sekunnin jopa hyödyttää sitten taas tuonne 6-7 välille. Tässä tulee yksi elementti kanssa, että se valinta, minkä tekee tuolla vitosella, niin voi vaikuttaa pari seuraavaa rastiväliä niihin reitinvalintoihin. Noin lyhyillä väleillä taas se pyörän kääntäminen jatkuvasti siitä vauhdista niin ei ole kannattavaa. Ja olihan se vahvan näköistä, kun Pökälä tuossa pyörän käänsi ja lähti polkemaan tuota pientä polkua, niin kyllä siinä tehoja oli. No joo, tämä on sieltä, jos jotain, niin tehoja sieltä löytyy. Kyllä. Se kestää vertailun tosiaan tässä Suomen maalla varmasti ihan kenelle tahansa. Kertooko GPS, että Haaka olisi lähtenyt jotain haamupolkua tuosta vai onko se vain pieni sijainti, erhe, sitä emme pysty tästä nyt päättelemään, mutta tilanne ainakin tiivistyy. No joo, se vähän kimpoilee tuolla pellon reunassakin jo toi Andrea Haakan GPS, että vaikea mennä nyt sanoa. Andrea on kyllä hanakka ollut oikomaan, kun semmoinen sopiva maasto sattuu, mutta tässä jotenkin tuntuisi, että on ehkä sitten kuitenkin GPS-häiriö. Ja nyt tullaan tuolle alueelle, jossa näimme Marika Haran tekevän virheen naisten kilpailussa. Miten sitten miehet sen selättävät, se nähdään hetken kuluttua GPS:n perusteella. Pökälä siinä ainakin hieman jarruttelee tuon kuvan mukaan ennen kuin valitsee tuon oikean käännön. Viimeisenä matkaan lähti Teemu Kaksonen ja häntä odotamme tuonne ensimmäiselle väliaikarastille. Ja siellä Kaksosen hahmo näkyy, menee myöskin tästä kuvasta katsottuna ehkä hieman tuonne oikealle. Tämän näimme myös naisten kilpailussa, että muutamalla urheilijalla tuo pieni virhe tuli. Ja kyllä se tietysti sitten ajassa alkaa maksaa, eli hetken hän oli jo kuvissa ja nyt hän on kuvista pois ja kello käy siten, että eroa tuohon rastille tulee vähintäänkin se minuutti tällä menolla. Joo, nyt näyttää siltä, että Teemu Kaksonen ei osannut korjata tuota virhettä ihan niin sujuvasti kuin mitä tuossa muut teki. No nyt tulee, mutta ehkä semmoinen ekstra 10 sekuntia meni vielä noihin ihan sujuvimpiin. Ja minuutti täyteen eroa tuossa alussa, ja se on aika merkittävä, kun ajatellaan, että on ajettu vasta 10 minuuttia. Joo, kyllä tämä on merkittävä ero, että nyt ei pystytty seuraamaan, että oliko Teemulla jotain ylimääräistä tuossa alussa, mutta toki tuli mainittuakin, että siellä vähän on terveysmurheita taustalla, että sieltäkin varmasti tulee ihan näihin meidän nyt kovimpiin eroon. Sitten GPS kuvaa tuosta rastiväiltä 6-7, ja tämän näimme, että nämä miehet käyvät lähes yhtä aikaa tuossa rastilla. Haaka suorittaa tuolta vasemman kautta, pitää ottaa huomioon tämä GPS:n tarkkuus. Ja sitten Pökälälle tulee tuo sama kuin Marika Haralle, ja siellä menee nyt aikaa, ja ai, ei saa kiinni tuosta samalla tavalla kuin Hara, vaan tekee ylimääräisen siksakin, ja kas kummaa, ero 1,5 minuuttia. Joo, tämä on sinällään harmillinen, toki siinä lähtösuunta on lähes 90 astetta eri suuntaan, ja tuommoinen haamuuran lähtö on tuohon karttaan merkattu, ja sitten tulee myös tuo kallio ja vähän vesialue, että sinällään siinä elementtejä on, mistä kiinni voisi ottaa, mutta se on nyt kahdelle meidän kärkiurheilijalle käynyt. Ja rytmitystä, sitä pitää vaan yksinkertaisesti uskaltaa sitä vauhtia hidastaa, jos peli ei ole selvä, mutta nyt me olemme sitten Teemu Kaksosen kyydissä lähestymässä tuota samaa paikkaa. Joo, siinä nähtiin, Teemu taisi olla juuri kääntänyt karttaa kanssa tuossa kävi käsi sen näköisesti tuossa karttatelineen reunalla. Ja miehillähän tosiaan tämä on rakennettu nyt niin tämä rata, että tämä on kääntökartan taustalla toisella kartalla tuo pitkä reitinvalintaväli, eli sitä ei ole päässyt tutkiskelemaan etukäteen. Ja nyt sitten tuo rastiväli, katsotaan miten Teemu Kaksonen sen selättää. Ja lähestyy nyt sitten tuota kohtaa, jossa pitää osata valita oikein. Ja siinä katsoo, ja vasemmalla ilmeisesti oli tuo haamuuran lähtö, ja tämä oikea pitäisi siitä valita, tämä mistä Kaksonen juuri, nyt joo. Menee. Joo, tässä jonkun verran on tämmöistä hakkuujätettä, ja tämä on tämmöinen mönkiä safari-ura, mutta sinällään ihan selkeä ja nopea ura tuolta hakkuujätteen välistä löytyy. Ja kuvassa näkyy myös tuossa vasemmalla tuo vesialue, joka tietysti auttaa myöskin suunnistamisessa tuossa. Ja Teemu Kaksonen pienellä varmistuksella eliminoi tuo virheen ja
pelasi tilanteen aivan tyylikkäästi. Kyllä, kyllä. Ja siinä ehkä vähän siitä empimiseen niin kuin saattoi johtaa myös se, että siinä tehtiin samalla sitä pitkän välin reitinvalintaa. Eli miehet kääntö karttaa, sitten siinä tuli toi 6-7 lyhyt rastiväli, jonka jälkeen heti pitää tehdä tämä pitkä, aika ratkaisevakin reitinvalinta. Ja nyt näillä miehillä siis edessä tuo pitkä rastiväli, Teemu Kaksonen tämän kilpailun viimeisenä lähtijänä siinä polkee. Ja tuo samantyyppinen pitkä väli, joka naisilla nähtiin, niin nyt miehet sitten tätä väliä parhaillaan ajavat. Ja tässä sitten saadaan nähdä myöskin ratkaisuja. Joo, tässä me saadaan nyt kuviin. Tosiaan tulikin mainittua, että lähestulkoon sama väli kuin naisilla, mutta pikkusen toi päättörasti on eri paikassa. Perusvalinnat ovat samat ja nythän me mielenkiinnolla sitten katsomme, että minkälaisia valintoja nämä miehet ovat tehneet. Haaka ottaa tuon, minkä muun muassa Marika Hara valitsi. Nyt mennään. Ja sitten tapahtuu kielletyn alueen läpi ajaminen. Hän ilmeisesti huomaa tuolla, eli joutuu tuonne Soramontun pohjalle ja palaa sitten takaisin. Tämä pistää pelin nyt jännäksi, tuossa tosiaan tasoittuu, tulee virheet molemmille meidän kärkiurheilijoille, myös Kare Kaskinen pääsee mukaan tähän. Ja tuossa nähdään sitten tuolla pohjoisessa Teemu Kaksonen nyt sitten valkkaamassa ennakkoon jopa sitä nopeinta reitinvalintaa, näin niin kuin ratamestarin ennakkokaavailusta ja myös tuosta naisten kisasta, kun nähtiin Ruskasaarelan edesottamukset, niin sen perusteella. Ja Samuel Pökälä on ottanut nyt tuon lyhimmän vaihtoehdon, jos vain sitten tuo toteutus onnistuu hyvin. Hänelläkin nyt tuo suunta on hieman erikoinen tuolla, ehkä kohta kääntää toivon mukaan takaisin, kyllä näin, joo, tuolle punaiselle reitille. Joo, siinä on toi pieni, näkyykin, että se on tuommoinen toisesta reunastaan vähän heinikkoinen risteys. Tässä eletään elokuun loppua, niin paikoin on aika rehevää, niin siinä ei ole Samuel huomannut tuota pientä pistoa. Eikä tietysti, jos vauhtia on vaikka se 25-30 kilometriä tunnissa, niin jos se risteys menee ohi ja hetken päästä on toinen taidon, niin ei sinne kannata enää kääntämään lähteä. Ei, siis vauhdilla vaan, kunhan vaan hoksaa se, niin noin se pitää käytännössä korjata. Ja itse asiassa siinä oli myös sillä, että siitä oli vähän semmoinen niin kuin jopa ei-ajettava pieni penkka siinä pienissä kolmioristeykset, siinä olisi joutunut jalkautumaan. Vasemmanpuoleisella reitillä ollaan ja ollaan Teemu Kaksosen kyydissä. Tässä nähdään, että tämä tiepohja, se on vauhdikasta ajaa. Hän on noussut tuolta tuon Soramontun vasemmalta puolta kohtuullisen tiukan nousu, mutta nyt tullaan sitten tasaista pätkää ja hetken kuluttua pääsee jopa laskettelemaan sitten vähän vauhdikkaammin tuonne Raatolukon Montun pohjalle, josta sitten alkaa jälleen seuraava nousu. Joo, nyt tässä tosiaan tämän suoran päässä on tuommoinen 90 vasen ja pudotetaan syvälle tuonne vanhan hiekkakuopan pohjalle ja nähdäänkin näitä nopeuksia. Kohta se tulee kiihtymään tuosta 30. Ei varmaan nyt ihan mahdottomiin, koska tuossa on jonkun verran pehmyttä pohjaa ja kurveja, mutta nyt nähdään, mennään 40 kilometriä tunnissa. Kyllä siinä jo maisema vaihtuu, niin voi sanoa, että ei. Ihan tavan pyöräilijä ei tuollaista vauhtia tuollaisessa paikassa uskalla ottaa. Ei, ja tosiaan sitä mielenkiintoisesti hajoaa nyt tuolla, että Samuel Pökälällä on tuommoinen vähän suoraviivaisempi valinta tuohon harjun reunaan, ja sitten Haaga Kaskinen ottaa täältä tätä kärrytietä, mitä nähtiin jo tuossa naisten kisassa, ja mihin tullaan palaamaan myöhemmin tämän kisan aikana. Ja tuo oikean puolen reitti ehkä on miehillä nyt varteutettava kyllä, mitä Kaskinen nyt tuolta tulee ja arvatenkin myös Haaga Pökälä pudottaa ensin ja nousee sen jälkeen ylös, eli huomaa myöskin tuosta vauhdista, että Samuel, joo, ja ajovauhti on hitaampi. Nyt joutuu Samuel jalkautuun käytännössä tuossa. Tuossa on semmoinen terävä sama paikka, mistä tuossa naisten kisassa Marika Hara meni alaspäin. Niin nyt joutuu tuohon penkalle tuuppaamaan tuo Samuel tuosta. Sitten toki tulee vauhdikkaasti, mutta taas jos katsotaan tuota rastilemenoa, niin kyllä se täältä tietä pitkin tai tuota kärrytietä pitkin niin on jopa vähän sujuvampi. No itse asiassa Pökälä taittaa myös sinne loppureitin valinnalle. Ja tässä alamäkeen mentäessä ehkä tuo luokitus ei ole niin merkityksellinen tai se, että millainen ura siinä on alla, koska kuitenkin päästään menemään alamäkeen ja vielä kohtuu loivaan aika vauhdikkaasti. On monesti näin, että siinä alamäkeen tavallaan ne, jos on sitten pehmeitä tai vähän teknisempää, niin se vauhtiero ei ole niin suuri. Ja tässä tosiaan, kun puhutaan hyvästä urasta, niin tuossa on kyllä urheilijoiden pääsevät reilusti laskettelemaan alas. Kaksosella vauhti nyt sitten tuon ylämäen myötä hieman putoaa, eli nyt kun Kaskinen painaa 40, niin
kaksosella se vauhti on tuommoinen vähän reilu 10, kun tuo jyrkkä nousu päästään. Joo, mutta ihan mielenkiintoinen tällainen ratamestarin näkövinkkelistäkin, niin tapahtuu juuri se, mitä pitikin tapahtua, eli saatiin eri reitin valintoja. Jussi Laurila mukana ollaan maastossa rastin numero 10 läheisyydessä. Jalasjärven Jalaksen kova kokenut pyöräsuunnistaja, jolla myöskin maailmanmestaruuksia löytyy, niin kuin grafiikka meille kertoo, kaiken kaikkiaan 10 mitalia. Ja hänkin kuului tähän tämän kesän MM-kultajoukkueeseen Falunissa. Joo, viestissä nappasivat yhdessä Andre Haagan ja Juha Liljan kanssa maailmanmestaruuden. Ja tosiaan Jussilla on tuolta, jos oikein muistan, niin 2018 vuodelta massastartin maailmanmestaruus henkilökohtainen myös. Ja oliko niin tämmöinen knoppitieto, että Jussihan ei paljon tämmöistä niin kuin täpäripyörää käyttänyt, oliko no itse, näin? Joo, no, mutta itse asiassa nyt Faluniin tuli alle itse asiassa jo rasti viikolle, eli Jussilla on nyt täysjoustopyörä, eli tähän asti on menty jäykkäperällä, mutta Kainuun rastiviikolla tänä vuonna vaihtui täpäri alle ja Falunissa ajettiin vähän teknisimmissä maastoissa niin täysjoustoilla ja sen jälkeen en ole Jussia kisoissa nähnyt muulla enää. Että. Ja tässä ollaan tuolla rastivälillä 10-11, eli tuo pitkä väli päättyy tuohon rastiin 8 ja miehet tekevät tässä tällaisen lisälenkin. Ja nyt Laurila ajaa tuon vanhan soramontun reunaa ja pudottaa sitten tuosta varmaankin tuo jyrkän vasemman ja tulee tuommoisen siksakin kautta rastille vai mikä on optimi valinta? Kyllä mä näin olettaisin, eli nyt kun tullaan alamäkeen, niin tämä on erittäin vauhdikas pudottaa tätä tietä pitkin, että ei kannata paljon lähteä oikomaan eikä kiertelemään muuta. Eli nyt tänne 8 rastin risteysten nurkalle ja sieltä sitten suoraviivaisesti kohti 11 rastia. Ja tässä näkyy se, että maastohan on sellaista, että ei tuonne pyörällä kannata lähteä yrittämäänkään ei, oikoa. Ei, ja kun mennään 50 alamäkeen, niin versus se, että sitten ojottaisi, takerruttaisi johonkin, niin ei missään tapauksessa. Ja siitä ajolinja tuohon ensimmäiseen käännökseen oikealle menee aivan puhtaasti ja näin Laurila on sitten tuolla uralla, joka vie suoraan jo rastille numero 11 ja ylittää hetken kuluttua tuon toisen risteyksen. Ja hyvää vauhtia nämä urheilijat kyllä täällä pitävät. Siinä varmasti Jussi katsoo myöskin hieman jo sitten eteenpäin seuraava rastin valinta. Joo, kyllä tässä niin kuin kokeneet urheilijat pystyy, oli varmasti tuossa alamäessä ja nyt varsinkin kun tässä on selkeä pätkä, niin toi reitin valinta 12 on tehty ja nyt jatketaan sujuvasti sitten tuosta. No katsotaan, oletettavasti, no katsotaan, pyöräyttääkö ympäri. Siltä näyttäisi ainakin, että jalka käy maassa ja tarkoittaa sitä, että pyöräytetään ympäri, niin todetaan sitten tuo oikeanpuoleinen valinta tuonne rastille numero 12. Joo, tässähän mahdollisuus olisi myös rastilta ottaa nyt se oiko tuohon ylös tielle. Et siinä on vähän sujuvampaa, ei niin peitteistä maastoa. Tuossa missä rasti on, niin vähän se maasto muuttuu. Siinä on itse asiassa tuommoinen kuvioraja rajalinja, jonka jälkeen on avoimempaa maastoa. Tämä oli tämä pitkän välin loppu, jossa tähän tilanteeseen silloin päädyimme, kun siirrimme sitten Jussi Laurilan kyytiin. Ja aika tasaistahan tuo näyttäisi olevan. Ja vaikka Pökäläkin siellä tuon virheen teki, niin hän kuitenkin ajoi tuohon mukaan. Joo, nyt näyttäisi tyylistä päätellen Juha Liljalta. Että Juha Lilja, joka lähti sitten 2 minuuttia Jussi Laurilan perään. Olemme tuossa samassa paikassa tuon vanhan soramontun reunassa ja siitä kivien välistä Juha puikkaseen ja tuohon alamäkeen, jota seurasimme myöskin Jussi Laurilan kyydissä. Olosuhteet ovat mitä ihanteellisemmat, eli keli on edelleen kuiva, tuuli täällä hiukan pyörii kilpailukeskuksessa, mutta toivon mukaan sade ja ukkonen pysyy poissa. Ja tämä kisa saadaan vietyä myöskin miesten osalta maaliin hyvissä ja tasapuolissa olosuhteissa. Jolta Samuel Pökälä tulee nyt sitten. Ja kova on tullut Pökälä, eikö niin, koska 2 minuuttia oli tuo lähtöero myöskin Liljaan ja Pökälä oli tuossa jo, ei nyt aivan samoissa kuvissa, mutta lähestulkoon. Joo, siltä tosiaan vaikutti ja sanotaan, että päättäväisen näköistä, että tuli niin kuin ronskisti tuosta paikasta. Hän teki tuo virheen tuolla rastilla numero 7, mutta on sen jälkeen pitkällä välillä kohentanut osakkeita ja tässä tuo pitkä väli sitten vielä kertaalleen katsottuna. Eli Haaka lähti tuosta keskeltä ja joutui sitten tuonne kielletylle alueelle, palasi takaisin sieltä kaksonen vasemman kautta, Pökälä oikean kautta ja tuo kolmikko on lähes tasoissa. Ja sitten mielenkiinnolla katsotaan, mitä tuolla pääterastilla numero 8 tuo tilanne on. Joo, tässä kaksonen näköjään teki sitten vielä kuitenkin tämän kiertävän valinnan takakautta, eli jonkun verran
on sitten kuitenkin perässä. Toki lähdössäkin oli vähän takamatkaa, mutta jotenkin oli sitten odottanut, että tuosta olisi pudotettu sitten suoraviivaisemmin tuonne kasille, jos otetaan tuolta raatolukon pohjalta tuo päävalinta. Eli vasemmassa reitinvansa tulee S ja edestakaista aika paljon, se tarkoittaa tietysti lisämatkaa. Juurikin näin. Nyt ollaan oikomassa selvästikin, onko tämä Juha Lilja, joka siellä menee. Ja nyt nähdään, että niin sitä vain pyöräsuunnistajat polkevat, vaikkei sitä ajouraakaan siinä ole, niin siellä pystytään kangasmaastossa ajamaan. Joo, nyt tuossa on ottaneet miehet. Siinä kyllä vieressä olisi tarjolla se meidän naisten sarjassakin nähty ihan poljettava ura. Et nyt on vähän yllättävä paikka tai jopa vähän niin kuin harhauduttu tuossa. Olisiko käynyt sillä tavalla, että miehet eivät havainneet, että tuo ura se ei lähtenyt kohdakkain sen tulopolun kanssa, vaan piti ottaa se pieni kurvi, missä oli naisten rasti ja siitä joo, sitten ylöspäin? Joo, siinä olisi ollut semmoinen 15-20 metriä vasemmalle ja siitä olisi lähtenyt semmoinen selkeä, vielä karttaan kuvattu. Että tässä rinteessähän jonkun verran on näitä vanhoja ajouria ja niistä suurin osa on tuolla tavalla niin kuin jo hävinnyt, eli ei käytännössä kunnolla poljettavia ja varmaan joku tämmöinen juonto sieltä löytyi. Siinä meillä ajokamerakin oli hetken aikaa niin kuin suunnistushengessä juoksukamera. Hyvin siellä saadaan töitä tehdä myöskin näiden kuvaajien toimesta. Joo, nyt tuohon mäkeen tosiaan niin kuin varmasti pökälä löi vauhdillaan. Ja Samuli Saarella vilahti näitä meidän joidenkin vuosien takaa useampi kertainen maailmanmestari tässä lajissa, mutta nyt on vähän tuossa niin kuin uran ehtoa puolella. Toinen väliaika rasti, 13,7 kilometriä ja siinä Jesper Lindahl on tällä hetkellä tuo kärkinimi käytetty 44-45, mikä tarkoittaa, että myöskin miesten osalta varmastikin tuo ihan aika hiukan saatetaan tänään ylittää, riippuen kuinka puhtaasti nämä kuuman ryhmän kisailijat tulee. Ja siinä kuin tilauksesta sitten Kare Kaskinen, joka on avannut erinomaisesti tämän kilpailun, tekee sitten selkeän pohja-ajan tässä vaiheessa. Joo, meni tuonne 40 minuutin kieppeille. Jos muistetaan naisista, siellä oli 38 minuuttia se kärkiaika. Loppu on käytännössä samaa. Paria pientä rastia lukuun ottamat miehet tulee ajamaan pari-kolme minuuttia kovempaa tästä maaliin kuin naiset. Että joo, kyllä kovaksi on tullut näköjään pistettyä ihanneajat, mutta saatetaan päästä ehkä vähän lähemmäksi ihanneaikaa miehissä kuin naisissa. 40.05 on tuo Kare Kaskisen johto, joka nyt tuolla kakkos-TV:llä eroa 4.40. Siinä mennään Juha Liljan kyydissä tuolla maastossa. Olisiko Samuel Pökälä tuolla edellä? Olisiko siinä osat vaihtuneet? Niin, hieman joo. Siltä näyttäisi, koska Pökälähän tuli siinä Liljan perässä tuon oion ja näyttäisi ainakin värien perusteella ja tyylin mukaisesti siltä, että siellä Samuel Pökälä Asikkala Raikas polkee nyt edellä ja Tampereen Pyrnnyn Juha Lilja sitten tuossa takana. Ja siinä tapahtui ilmeisesti jonkunlainen pieni reitinvalintaero, mikäli tämä meidän tulkintamme piti paikkansa. Joo, siinä mennään samalle rastille kuin mikä nähtiin tuosta naisten radalta ja seurannassa. Ja siihen noin pari eri reitinvalintaa on. Ei käytännössä juuri eroja, jos sen hyvin toteuttaa. Ja katsotaan nyt, miehet tulee kohtaamaan tuossa rastilla tai hyvin lähellä rastia. Sitten seuraavalle, kun lähdetään, niin todennäköisemmin Pökälä jatkaa eteenpäin ja Lille joutuu kääntämään pyörän, mutta hetken kuluttua sitten nähdään. Joo, nyt vaikuttaa siltä, että Juha Liljan valinta on ollut pikkusen nopeampi ja sujuvampi, eli osat vaihtuu, eli siitä pari sekuntia takaa sekunti eteen. Kissahiirileikkiä. Juha Lilja lähti siis 2 minuuttia Samuel Pökälän eteen, joten Pökälä tällä hetkellä kulkee kovempaa kyytiä tuloksissa, mutta tässäkin on sama kuin naisissa, nähtiin loppuosalla rataa, eli varmastikin nämä urheilijat hieman hyötyvät toisistaan ja omia reitinvalintoja tehdään, kuten nähtiin. Ja tässä tuo rastille 14 meno, se on varmasti aika suoraviivaan, että siinä tuskin mitään eroja nähdään. Tässä nyt mennään suoraviivaisesti. Tuossahan olisi ollut tarjolla aika jouhee kierto tästä vasemmalta ja kun pudotetaan vielä tuonne supan ohjaa kohti, niin se olisi ollut todella vauhdikas. Et nyt miehillä tulee tässä tuommoinen, se on vähän jää tuohon rastiympyrän reunan alle, niin siinä on tuommoinen tiukka tekninen, vähän pehmonenkin alamäki. Toki kun se mennään alaspäin, niin
se ei juuri hidasta. Nyt juuri tästä pudotetaan tuonne oikealle. Näin. Ei siinä paljon emmitä. Käsi ei juuri jarrulla käy, kuin pudotetaan näyttävästi ja sitten tiukka kurvi vasemmalle ja tuohon rastille, niin kyllä tämä on pyöräsuunnistusta parhaimmillaan erittäin vauhdikasta ja teknistä ja samalla tämä taitoelementti mukana. Kyllä, kyllä. Ja tuolla nyt Juha Lilja on edellä, niin on näitä meidän maajoukkueen taitopäälliköitä, jos tällä tavalla voi sanoa. Että tässä on nyt tosiaan Samuelilta ehkä sitä vauhtia selkeimmillä paikoilla pikkusen enemmän löytyy, mutta Juha on erittäin hyvä tämmöisessä niin kuin teknisessä nopeatempoisessa suunnistuksessa. Ja tämä nähtiin myöskin alkukesästä tuolla Heinolassa SM-sprintissä, jossa Juha Lilja otti Suomen mestaruuden. Kyllä. Andre Haaga lähestyy siinä sitten seuraavaksi ja nyt poljetaan tiukkaa ylämäkeä. OK Botnian urheilija, joka tuolla MM-kisoissa saavutti siis pronssimitalin pitkällä matkalla, kuului tuohon viestijoukkueeseen, joka voitti mestaruuden. Ja hän on sitten lähestymässä tässä kohtaa rastia numero 18. Ja tuolla väliaikarastilla Kare Kaskinen pitää siis kärkipaikkaa ja 40.05. Ja kohta nähdään sitten tuo Haagan vastaus tuohon. Ajaako Andre Haaga myöskin tuonne aivan tuon rastille menevän uraristeyksen kohdalle? Näinhän naisten osalta suurimmalta osalta nähtiin. Muutama vasenkiertokin toteutettiin, mutta tässä kohtaa niin Haaga tulee ajamaan tuonne aivan rastin kohdalle ja siitä sitten kohti lippua ja saamme tuon väliä ja myöskin hänen osaltaan. Joo, kyllä tässä nyt toteutuu tosiaan sama reitinvalinta kuin mikä naisilla suurimmalla osalla. Ja tämä on toki selkeä ja vähän riippuen, että jos on tehnyt jo sitten tuohon seuraavalle, ehkä viimeiselle semmoiselle vähän ratkaisevalle välille reitinvalintaa ja tietää, että esimerkiksi jatkaa suoraan tuosta rastista läpi, niin tämä on silloin ilman muuta se oikea valinta. Ja hyvin on Andre Haaga toteuttanut tuon pitkän välin jälkeen nämä lyhyet rastivälit, koska menee selkeästi kärkeen minuutin erolla tässä vaiheessa ennen Kare Kaskista. Ja Haagan perään sitten lähtivät Laurila, Lilja, Pökälä ja Kaksonen, eli muutaman minuutin kuluttua saadaan tämänkin väliaikarastin tilanne sitten ja alkaa tuo loppuosuus kohti maalia. Joo, tiukka kisa tästä vielä tulee. Siellä on tosiaan vähän kaikilla ollut noilla meidän ihan kärkiurheilijoilla ylimääräistä, että olisiko siinä 1,5 minuuttia sekä Haaga että Pökälä polttaneet niissä virheissä. Ja miesten radalla tässä nähdään sitten tuo rastin numero 14 jälkeinen osuus. Miehet käyvät sitten tuolla aivan pohjalla tuo vanhan maantien varressa. Reitinvalintaeroja Pökälä tulee tuolta oikean kautta. Haaga on tässä kohtaa kyllä selvästi edellä, mutta ero se on 20 sekuntia. Se on aivan kiinni ajettavissa ja kohta sitten lähtevät Pökälä ja arvatenkin myöskin Lilja tuohon tuollaiseen aika pitkään viettävään alamäkeen, jossa sitten pitää olla tarkkana, että osaa tuon soramontun jälkeen tuon pienen ajouran tuosta poimia, että pääsee sitten suoraviivaisesti rastille. Joo, siinä on vähän semmoinen peitteinen, pusikkoinen paikka, mutta käydään tuossa tuommoisen leirikeskuksen nurkalla tiellä, eli sinällään hyvin selkeä sinällään pitäisi olla, että mistä toi lähtee, mutta se on tosiaan vähän semmoinen piilossa oleva peitteinen toi lähtö tuonne kohti 16 rastia. Haagan GPS on nyt vähän villiintynyt, ei ihan pysy noilla urilla, mutta käytännössä miehet tulee tuossa ihan samaa reittiä. Joo, mä uskoisin, että me saadaan tästä kyllä ihan tiukka kisa loppua kohden, että jos miehillä on nyt se parikymmentä sekuntia tuolla eroa ja meillä on vartti kisaa suunnilleen tuolla kohdalla jäljellä vielä, niin vielä voitosta ajetaan. Sitten Elmeri Juura, Paimion rasti tuohon kakkosväliaikaan. Vajaa 5 minuuttia ero Kare Kaskiseen, mutta kuten muistamme, niin siinähän Andre Haagan aika ei tuossa kohtaa pysähtynyt, eli meillä ei ole aivan tarkkaa tietoa siitä, mikä tuo Haagan väliaika oli, mutta se oli noin minuutin Kaskista kovempi. Ja ei pitäisi kovinkaan kauaa sitten enää mennä, kun saamme seuraavia tuonne väliaika kakkoselle. Eli sieltä tulossa ovat siis Jussi Laurila tuossa välissä, Juha Lilja, Samuel Pökälä, joita näimme tuossa GPS-kuvassa tuolla. Joo, ja tosiaan tänne, no nyt saatiinkin GPS-kuvaa, niin Haaga on sen juuri sen parikymmentä sekuntia edellä. Ja tässä tosiaan 17 rastilta tulee erittäin fyysinen väli miehillä, eli naisethan taitto tästä
nyt miesten 16 rastilta tuosta niin kuin rinteen yläosasta takaisin, ja miehet käy pudottaa tuolla noin 30 metriä alempana ihan harjun pohjalla ja sieltä takaisin ylös. Elikkä, joo, tässä tulee pientä eroa. Oletettavasti tuo Haagan reitti on tullut tuosta polkuja suoraviivaisemmin, ja Samuel Pökälä otti tuolta tuommoisen selkeän reitin, tulee tuommoisen kaatuneen puun yli, mutta siihen saakka ollut niin kuin todella vauhdikasta ja suoraviivasta toi rastille tulo. Ja hetken kuluttua varmasti saamme sitten myöskin jo ensimmäisiä miehiä tänne maaliin ja saamme pohja-aikaa siellä alkupään lähtiöstä. Kare Kaskinen Ulvilan urasta on nyt ollut kohta matkalla tuon 49 minuuttia. Ratamestarihan laskeskeli tuon noin 45 minuuttia ihanneajaksi. Ja Kare Kaskinen eteni hyvää tahtia tuolla väliaikarastilla. Hän oli Andrea Haakaa noin minuutin jäljessä. Ja väliaika siis tuolta rastilta numero 18. Ja tässä GPS-live-tilanteessa siis Samuel Pökälä etenee. Ja muut ovat sitten synkattuna tuohon tilanteeseen. Joo. Kare Kaskista odotamme maaliin. Ulvilan uran urheilija. Hänellä on vielä runsaasti aikaa mennäkseen kärkeen. Kare on ehkä tänään ollut sellainen pieni positiivinen yllättäjä, vai mitä, Mika? No joo, Kare on sinällään voi puhua pienestä yllätyksestä, mutta toisaalta Kare ajoi 8. MM-massastartilla ja on ottanut urallaan henkilökohtaisen EM-hopean aikanaan. Että on kuitenkin tässä meidän ihan terävimmän kärjen takana niin erittäin kovajalkainen urheilija. Kare Kaskinen maaliin ajassa 49.38, lyö Jesper Lindahlin ajan 6:16, ja siinä meillä on nyt sitten ensimmäinen tämmöinen kova vertailu nimi näille loppupään lähtiöille, joista siis Andre Haaga on edennyt kaikkein vauhdikkaammin tässä vaiheessa. Me pääsemme Jussi Laurilan kyytiin, ja Laurila etenee sitten TV-rastille numero 18 tulee nyt tähän. Pari minuuttia, eli noin 3 minuuttia olisi perässä sitten Haagaa, jonka aika tästä grafiikasta tällä hetkellä puuttuu. Laurila otti hieman eri reitin vannan tuolle rastille, mutta sitten jatkoi seuraavalle kuitenkin tuonne, minne muutkin ovat menneet. Samuel Pökälä lähestyy nyt tuota toista väliaikarastia, ja mehän emme tiedä, onko Juha Lilja sitten tuossa kameran takana vai mikä on tilanne, mutta Pökälä, joka lähti 2 minuuttia Liljan perään, niin on tästä kaksikosta tullut kovempaa, ja hetken kuluttua on sitten tiedossa se, että mikä on Pökälän vastaus Haagan aikaan tuonne väliaikaan. Joo, tästä TV-kuvien ulkopuolelta näyttää siltä, että pikkusen on joutunut Juha Lilja taipumaan Samuel Pökälän vauhdista, eli tultiin tuo erittäin tiukka fyysinen nousu, ja siinä Samuel on kyllä varmasti omimmillaan, eli ajovoimaa löytyy. Ja nyt tästä taitetaan tosiaan kohti tätä meidän TV-rastia. Ja hienoa maastokuvaa siinä tarjoillaan tuolta Isokankaan kankaalta Männiköstä. Väliaikarasti numero 2, ja kun tuosta otetaan se noin minuutti Haagan aika paremmaksi, niin 20 sekuntia reilu on tuo ero, ja aivan ei Juha Lilja siinä ole tuntumassa. Pökälä painuu sinne maisemaan ja alkaa olla varmastikin tuo näköyhteys Juha Liljalla poikki. Kamera joo, hakee ja hakee, missä Juha Lilja tuonne TV2:lle. Kello käy siinä ja nyt Kaskiseen verrataan tuo minuutti 50 mennyt, ja sieltä tulee, ja kyllä on nyt joutunut sitten tuosta Pökälän vauhdista taipumaan, mutta kuten todettu, niin Pökälä erittäin vahva polkija. Joo, nyt näyttäisi vähän, saattaa tulla jopa pikkusen rekyliä siitä, että oli muutamia välejä ja myös sen fyysisen ylämäen sinnitteli siinä Pökälän vauhdissa, ja nyt kun siitä sitten putoaa, niin se ehkä vähän maksaa vielä ekstraa. Seuraavaksi kuulemme, mitä miettii maalissa kilpailua johtava Ulvilan uran Kare Kaskinen. Kare Kaskinen, päivän kilpailu takana. Minkälaisia mietteitä tuosta radasta ja omasta suorituksesta? Ihan tyytyväinen se, että mitä nyt täältä lähtikin hakemaan, vaan niin kuin kisaamisen vuoksi kävin nämä kisat. En nyt odottanutkaan mitään liian hyviä sijoituksia. Väsyllä jalalla tuli lähettyä, mutta mukavat oli. Ajaa kisat ne. Ja sääkin
yllättäen suositana. Että. Väliajat on suhteellisen hyviä tuolla matkalla ja tuota, saattaa luvata ehkä sijoitusta jonnekin top 5, minkälaisia ajatuksia se herättää? No, nykyään miesten pääsarjassa Suomessa on niin kova kärki, että niin kuin MM-kisapaikoistakin käydään iso kamppailu ja top 5 on sinänsä haastava päästä, mutta kyllä sieltä vielä kovia aikoja tulee takaa. Jäädään katsomaan, miten tuossa käy. Kiitos. Kiitos. Vaatimattomasti Kare Kaskinen siinä omaa suoritustaan peilasi. Toinen väliaikarasti odottaa vielä Teemu Kaksosta, joka oli kilpailun viimeinen lähtijä. Näimme, että Kaksonen oli tuolla matkalla jo hieman joutunut ehkä taipumaan. Kuten Mika tuossa kertoi, niin terveysmurheita jonkun verran ollut ja ne sitten varmasti heijastuvat jonkun verran silloin, kun tiukempaa fyysistä maastoa on edessä. Joo, tässä nyt on Teemu selättänyt ton tiukimman nousun ja tulee tosiaan kohti tota meidän TV-rastia ja itse asiassa ihan hyvää työstöä tässä on, mutta ehkä se semmoinen terävin terä tai paras terä siitä menosta on nyt poissa. No, Teemu on näitä meidän tulevaisuuden nimiä ehdottomasti ja kuuluu siihen maajoukkueen rinkiin, jolla vuosia on vielä varmastikin jäljellä ja jokainen vuosi tietysti kestävyyslajissa se on lisää rahaa pankkiin, kuten Samuel Pökälä tässä on osoittanut. Joo, Teemu johti tuonne MM-Faaluniin asti ja vielä siinä itse asiassa ensimmäisen kisan jälkeenkin U23 maailmankuppia ja nyt ei pääse sitten tota, niin näitä kisoja nyt jatkamaan loppuun asti ja jäi tosiaan ne MM-kisatkin kesken, mutta tuli mainittua tuossa lähetyksen alussa, että varmasti niitä meidän kovimpia tulevaisuuden urheilijoita. Ja Andre Haaka sitten maaliin tämän päivän suorituksessaan. 49.00 on tuo loppuaika. Hän lyö Kare Kaskisen 38 sekunnilla ja se kyllä alleviivaa sitä, että kyllä Kaskinen on tuo lopun tullut erinomaisesti. On tullut. Et tosiaan jos siellä Andreella se minuutti puolitoista tulikin ylimääräistä, niin siitä huolimatta on ollut erittäin hyvä kisa. Ja tosiaan nyt jos tuota aikaa katsotaan ja siellä parikymmentä sekuntia Pökälä oli perässä, niin ei tuosta nyt enää niistetä minuutteja missään tapauksessa. Että näillä haminoilla se voittoaika tänään on. Ja siinä myöskin Tomi Nykänen Lahden suunnistaista samalla maaliin ja hän nyt kolmossialle 1.59 on ero kärkeen. Väli 18.19 eli tuon toisen väliaikarastin ja TV-rastin jälkeen, niin siinä nähdään reitinvalintoja. Haaka lähtee tuonne vasemmalle ja Pökälä Kaskinen koukkaa sitten tuon alun vielä reilummin vasemmalta. Ja nyt ajetaan tuota selkeää pätkää kohti rastia 19. Joo, kyllä sitten kun päättää sen tuolta kautta mennä, niin sitten se on kyllä sujuvaa suoraviivasta ja kovaa. Nyt täällä on Haakalla tullut itse asiassa iso virhe. Ja siinä ehkä Pökäläkin tuon lähdön tuolta 19, se ei ollut aivan niin sujuva. Hän olisi voinut tuossa ehkä jopa pikkusen paremmin saada Haakaa kiinni, kun Haaka tuonne hakkuaukeelle meni tekemään oikoa, mutta ei siinä sitten lopulta eroa näköjään juuri tullut. No joo, tässä, mutta mä sanoisin, että Kare Kaskinen on saavuttanut molempia tässä, että Kare tuli tuon sujuvasti. Ja sinällään aika yllättävä paikka, koska tuosta nyt kuitenkin sanoisin, että suhteellisen selkeästi pudottaa toi ura alas ja siitä on vielä naiset ja muut sarjat tehneet jälkiä, niin nyt tuli aika yllättävään paikkaan nämä. Miten sitten, Mika, tuo väli 20-21, onko siinä teoriassa mahdollista tai järkevää yrittää tuota oikaisua tuohon poikittaiselle uralle? No joo, mä sanoisin, että siinä vaiheessa, kun tuosta pikkusen jatkaa isoa uraa tuohon mäkeen ja kun toi Ylämäen notkon kärki tuosta taittuu, niin siitä oiko. Se on varmaan yksi tota, niin parhaita reitin valintoja. Näin lähestyvät sitten jo nämä viimeisetkin kilpailijat näitä viimeisiä rastivälejä ja tilanne on tiukka. Ja tuo, että Kaskinen todellakin tuossa nappasi eroa Haakaan kiinni, niin kyllä se tuon 19 rastin jälkeisissä seikkailussa se selittyy sillä. Ja maalissa tuo ero siis sen 38 sekuntia. Joo, tuolla näköjään nyt on, olisiko siellä tullut itse asiassa sitten aiemmin tota niin kisaajien toimesta, mitä me ei olla GPS-kuvissa nähty, niin jotain jälkiä tuonne, koska nyt näyttäisi, että tuolta myös Juha Liljan GPS harhautuu tuonne
tuonne hakkuun aukeille ja kiertämään, vaikka siitä tosiaan heti rastin jälkeen käytännössä pudottaa semmoinen, niin kuin, se on semmoinen mönki ja safari ränni alas. Ja siinä pökälä sitten näille viimeisen rastin välillä tuossa GPS:ssä oli havaittavissa, että tekikö pökälä sitten vielä aika rajunkin oion tuosta rastilta numero 20. Katsotaan. Nyt ollaan aika tiukassa tilanteessa sen osalta, että onko hän jopa saanut tuossa André Haakaa hieman kiinni. Tullaan tuohon loppuosaan, joka naisillakin nähtiin, eli näiden tämä kapea kannas ampumaradan aidan viertä ajetaan ja sen jälkeen pitää sitten osata ottaa vielä nuo viimeiset rastit tuosta rinteestä. Ja siinäkin se risteys, se pitää saada kerralla kääntymään, näin on. Joo, juuri näin tuossa tosiaan näytti siltä, että tultiin aika ronskilla ja rohkeilla oijolla ja ainakin Samuel Pökälä sai karekaskiseen tehtyä. Ehkä jopa tässä vaiheessa voisi sanoa ratkaisevan olosen tuommoisen noin 10 sekunnin eron. Ja vielä André Haaga on 15 sekuntia edellä. Mutta tosiaan aika mielenkiintoinen ja tiivis tästä lopusta tuli niin kuin jopa yllättäen. Että nyt tulee tosiaan Samuel Pökälällä se tiukka käännös. Ja nyt on sen verran päättäväisesti menee, että katsotaan taipuuko oikeaan risteykseen. Ja siellä André Haaga, joka johtaa kilpailua, myöskin valmiina haastatteluun. Kuullaan Andreen kommentit. André Haaga tällä hetkellä kärjessä. Muutamia varsin mielenkiintoisia ratkaisuja. Ensimmäinen tuli tuossa pitkällä välillä siellä hiekkakuopan pohjalla kävit. Mitä siinä tapahtui? Joo, se oli aika pitkä väli. Niin mä vaan ajoin siinä. Mä ajattelin, että toi ura, mikä kiertää sen kuopan, niin se on niin kuin pääura, että se on selkeä, niin mä ajoin vaan selkeintä uraa siinä ja sitten yhtäkkiä mä olin siinä kuopan pohjalla, sitten mä rupesin katsomaan, missä mä nyt oon ja huomasin, että tämä on johonkin kielletty alue, niin piti kiertää samaa reittiä sitten takaisin, niin siinä tuli aika iso koukku sitten. Sitten tuossa lopussa vielä 18-19 vai 19-20 välillä ilmeisesti vähän jotain surffailua hakkuaukolla, mitkä siinä oli mietteet? Siinä oli sen verran tärisi kartta, että mä katsoin, että toi kielletty alue, mikä oli ihan uran vieressä, että se oli uran, tai sillä puolella ura, missä mun olisi pitänyt mennä, niin mä katsoin, että se on kielletty ja sitten mä lähdin oikoon takaisin tielle ja sitten huomasin, että ei se olekaan kielletty, niin mä lähdin sinne alkuperäiselle reitille taas palaamaan ja tuli aika iso kierto siinä hakkuuaukolla. Pökälä ja Kaksunen siellä vielä tulossa. Mitä luulet, riittääkö oma aika? Ei se riitä. Tuossahan tuli varmaan ainakin 2 minuuttia tuli yhteensä isoja virheitä, että ei voi riittää. Kiitos. Kiitos. Riittääkö vai ei? Se nähdään aivan hetken kuluttua nimittäin. Samuel Pökälä on jo lähestymässä viimeistä rastia ja sitä myöten maaliin. Tuossa hetki sitten Jussi Laurila tuli 4. sijalle 3:06 Haagan perässä maaliin. Ja nyt katsotaan viimeiset sekunnit, ja kyllä siinä niin käy, että André Haaga pitää tuo kärkiasemansa ja Samuel Pökälä taipuu. Hän taipuu 15 sekunnilla, vaikka tuo lopun tuli hyvin, niin nuo Haagan kiemurat, ne eivät olleet niin kuitenkaan ratkaisevia, että hän olisi tuon etunsa menettänyt. Ja kyllä André Haagan vauhti myöskin tänään on ollut kohdilla. No joo, kyllä tässä on meidän ennakkosuosikit piti varmaan sitä myös kovinta vauhtia, mutta tosiaan, niin kuin André tuossa kommentoikin haastattelussa, niin molemmilla miehillä on se 2 minuuttia ylimääräistä. Voi olla jopa rapiat päälle, että siellä kyllä nyt niin kuin tämmöisellä sujuvuudella ja onnistuneella suorituksella olisi ollut mahdollista niistää tuonne niin kuin 46 alkuisiin aikoihin jopa. Eli päävalmentaja pikkusen heristää nyt miehille sormea tämmöisestä taidollisesta tekemisestä. No joo, siinä oli itse asiassa molemmat esimerkiksi Andreen virheet tai ne vähän väärille reiteille hairahtumiset, niin tuntui siltä, että siinä oli semmoinen että oli vähän tavallaan niin kuin, päästänyt semmoisen niin kuin tarkimman suunnistuksen hyppysistä ja sen jälkeen tullut vähän ylimääräistä, että vielä napsutarkkuutta. Viimeisenä matkaan lähtenyt Teemu Kaksonen on lähestymässä näitä viimeisiä rasteja, eli tuosta ampumaradan vieritse kapeaa kannasta pitkin. Ja Juha Lilja jo maalisuoralla. Juha Lilja, joka lähti 2 minuuttia ennen Samuel Pökälää, ajaa näin maaliin. Ja tässä vaiheessa Juhalle 5. sija, tuommoisen reilun 3,5 minuuttia sitten André Haagan takana. Joo, näytti vähän siltä, että tosiaan Juhalla oli kyllä hyvännäköistä tekemistä siellä teknisimmillä osuuksilla, mutta on varmaan joutunut vähän,
vähän taipumaan sitten näissä fyysisimmillä paikoilla. Samalla kun odotamme Teemu kaksosta maaliin, niin sitten kuulemme myöskin tämän päivän kakkosen Samuel Pökälän kommentit päivän kisasta. Samuel Pökälä tällä hetkellä toinen sija 16 sekuntia Andrei Haakaan. Andrei kyllä sanoi, että joku tulee alle. Ilmeisesti ongelmia oli itselläsikin. Joo, ei ollut kyllä puhdas suoritus, että aika paljon tuli virhettä ja sellaisia ajatuskatkoksia, että ei meidän niin kuin välillä oikein pysy sitten suunnistus hanskassa, että oli niin kuin kattonut, että lähtee rastiet johonkin ja sitten lähtikin ihan eri suuntaan. Mutta yllätyin, että noin vähän jäin Andreille, että ilmeisesti Andreillakin on jotain pientä virhettä tullut siellä. Onko oletettavaa, että nuo virheet tai keskittymisen katkokset johtuu siitä, että pitkä kausi alkaa olemaan takana ja nyt on kisoja paljon ollut? No en tiedä, mulle on jotenkin aina ollut vähän hankalia nämä kahden kisan päivät, että on jotenkin vaikea löytää sitä keskittymistä ja latausta sitten enää siihen päivän toiseen kisaan. Että nyt ehkä tänään onnistui keskimääräistä paremmin, että ei tullut mitään katastrofia, mutta sitten helposti just tulee semmoisia ajatuskatkoksia ja virheitä sitä kautta. Jäädään katsomaan, miten tuo Teemu vielä tulee. Kiitos. Kiitos. Samuel Pökälä kertoi siinä kuulumiset päivän kisasta ja muista viime vuonna tuota Mustanvuoren kisasta, että silloin oli myöskin kahden kisan päivässä vähän Samuelilla hankaluuksia suunnistuksen kanssa. Miten sitten tulee Teemu Kaksonen, kun hän aivan hetken kuluttua kurvaa tuohon maalisuoralle? Tämän päivän kilpailu viimeinen lähtee ja taistelee sijasta 4 tällä hetkellä tämä Ylistaron kilpaveljien ajaja. Ja näin maalinen ylittäessään minuutti 50 ero kärkeä päivän voittaja Andrei Haakaan. Nyt tuosta nurkkasilmällä vilkuin, että eihän vaan käynyt niin, että Teemulla jäi toi toiseksi viimeinen rasti väliin. Tai että olisi käynyt tuossa sprintin viimeisellä rastilla. Et nyt katsotaan, mitä siellä näyttää. Leiman tarkastus, Raino Pesu peukkua. Joo, kyllä se silloin meni ihan oikein. Eli tuossa on katoin, että tuli sen verran suoraviivaisesti siihen laavulle, mutta saattoi tulla jo siitä ihan oikealta uralta ja rastilta. Että hyvä näin. Hyvä näin. Vältyttiin vääriltä leimoilta ja hylkäyksiltä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä alkaa olla tämä tuloslista miesten osalta myöskin lopullinen. Virheiden sävyttämänä hiukan ehkä tätä kisaa seurattiin, niin kuin urheilijatkin kommenteissaan kertoivat, mutta joka tapauksessa parhaat saatiin seulottua. Ja tämän päivän ykkönen on OK Botnian Andrei Haakajalla 49.00. Samuel Pökälä Osikkalan Raikas 16 sekuntia hitaampana, eli tiukka kisa. Ja päivän kovin tai positiivisin mies ehkä Kare Kaskinen Ulvila ura tänään. Aika ehjä suoritus ja 38 sekuntia eroa kärkeen. Sitten Teemu Kaksonen, Tomi Nykänen, Jussi Laurila vielä 6 parhaan joukossa. Joo, kyllä Karen suoritus oli varmasti tuosta kärkikolmikosta nyt suunnistuksellisesti selkeästi parhain. Että siellä oli sekä vähän eri paikoissa, mutta varmaan suurin piirtein saman verran virhettä sekä Andreella että Samuelilla. Mutta kyllä tässä tosiaan tapana on, että suunnistuksessa tämä porukka järjestykseen saadaan. Kyllä. Viimeisenä maaliin saapuneen Teemu Kaksosen kuulumisia vielä seuraavaksi, eli Ylistaron kilpavelvien suunnistaja. Tämän päivän kisan mietteet. Teemu Kaksonen, päivän kisa takana, minkälaisia mietteitä tuosta jäi? Aika raskasta oli, mutta niin kuin hyvä suoritus, ei tullut virheitä, hyvä mieli jäi siinä mielessä. Meinaatko, että tuo johtuu siitä, että on 2 kisaa ja ei ole ehkä niin paljon kestävyysharjoittelua takana kuin sitten noilla kokeneemmilla kavereilla? No, mä oon tässä 1,5 kuukautta sairastellut melkein pariin kertaankin, että se vähän painaa, että ei ole pystynyt harjoittelemaan kyllä kunnolla. Minkälainen on tuo loppukauden suunnitelma sitten kilpailujen suhteen? No, en ole lähdössä maailmankuppiin ja SM-erikoispitkä on enää ainut pysukisa jäljellä. All right, ei muuta kuin tsemppiä niihin ja kiitos haastattelusta. Yes, kiitos. Tässä vielä sitten tämän päivän miesten kisa koostettuna tuon GPS:n seurannan perusteella. Joo, tosiaan ykkösvälillä ei reitinvalintavaihtoehtoja tullut ja tässä kakkosella pientä hajontaa, mutta kärjen osalta ei vielä niin kuin ratkaisevia
ratkaisevia eroja. Andre Haakalla oli tuossa paras vauhti ihan alkukiihdytyksessä ja tuossa kolmos-nelosvälillä ehkä pieni etu Samuel Pökälälle. Ja tässä sitten hajosi pikkusen reitinvalinnat, jopa Pökälällä vähän parempi valinta, joka sitten kyllä suli tähän isoon virheeseen tuolla samassa paikassa, missä Marika Haralle tuli virhe. Ja tässä oli tosiaan ratamestarin silmin ihan mielenkiintoinen ja mukava nähdä, kuinka hajosi tämä pitkän välin reitin valinnat. Ja lopputulemana meillä oli Pökälän ja Haakan virheitten jälkeen se, että Kare Kaskinen johti kisaa tässä vaiheessa. Kyllä siinä se, että tuo Pökälän iso virhe tuossa alussa ja Haakan iso virhe tuolla pitkällä välein tietysti avasi Kaskiselle ovea tähän, mutta hienosti hän ajoi. On erittäin hyvää suoritusta ja tuossa oli niin hyvä hieno oiko. Kuittas siinäkin vielä. Ja raju oiko 12, jos tuo GPS-paikkansa piti, joo, niin sieltä löydettiin ura. Joo, tarkasti menee tuo Kare Kaskisen GPS, eli varmaan pitää paikkansa. Eli sieltä on löytynyt tämmöinen vanha ajouraa. Ja täällä tosiaan nyt sitten ehkä pikkusen Haakan Pökälän tämä fyysinen vire ja ajovauhti rupeaa näkymään, että siihen syntyy se reilu puolen minuutin ero, mutta erittäin sujuvaa suoritusta. Tuossa rajussa nousussa myöskin tuo ero se Kaskiseen sitten kasvoi näiden kahden kärkiajajan osalta. Joo, ja nyt me tullaan näkemään sitten täällä vielä nämä ihan viimeisimmät ratkaisut. Ei järjestys muuttunut, mutta tässä vielä vähän niin kuin peliä avattiin, että mitäs tässä voisi tapahtua. Kaskinen nousi takaisin peliin kyllä selvästi tuossa, mutta viimeisillä väleillä sitten nämä kaksi kärkiajajaa pitivät tuon paikkansa. Joo, tässä on tosiaan vielä tiukka fyysinen loppu tuohon ihan toiseksi viimeiselle rastille. Ja tässäkin tosiaan ja näin nähtiin päivän pyöräsuunnistus. Mika, mitä jäi mieleen noin niin kuin ratamestarin ominaisuudessa, kun pääsit katsomaan tuon koko pätkän niin kuin aitiopaikalta? No, reitin valinnat puri oikeastaan sillä tavalla, kun ajattelinkin. Eli siinä mielessä ihan onnistunut. Vähän ehkä yllättäviä noi muutamat ihan isohtkotkin virheet meidän ihan kärkiurheilijoilta. Naisten kärki Saarela, Saarinen, Haraa, miehissä Haaga, Pökälä, Kaskinen. Voi varmaan todeta, että aika odotettua. No, aika odotettua. Ehkä siinä tosiaan tuossa naisissa Marika Haralla virhe, vähän teknisiä ongelmia. Se siellä vähän verotti aikaa ja nyt on tullut monta kertaa korostettua, mutta Kare Kaskinen ajoi erittäin hyvän kilpailun tänään. Timo, ekaa kertaa mukana tässä pyöräsuunnistuskapissa näin niin kuin tällä puolella. Minkälaisia mietteitä noin niin kuin omasta ja sitten ehkä liitonkin edustajan näkökulmasta? No, oli mielenkiintoinen kokemus ja toisaalta niin lähetyksessä välittyi varmasti se pyöräsuunnistuksen hienous, eli vauhdikkuutta, hienoja paikkoja, kuitenkin se taidollinen elementti ja monipuolinen laji. Eli tämä on ollut tosi upeaa, että on näitä lähetyksiä päästy näkemään näistä kisoista. Ja tietysti iso kiitos myöskin Mikalle siitä, että puuhaa lajin parissa niin kuin todella isolla sydämellä ja laji menee eteenpäin. Niin hyvä mieli tämän päivän kisasta ja kelikin suosi loppuun saakka. Maailmankappia sitten noin niin kuin maajoukkueen päävalmentajan näkökulmasta seuraavaksi tulossa ja sitten pyöräsuunnistusta SM-erikoispitkien muodossa sitten lokakuussa päättää kauden. Mitkä on niin kuin maajoukkueen päävalmentajan ajatukset tässä vaiheessa? No joo, parin viikon päästä lähdetään vielä käymään Bulgaariassa, eli siinä on kohtuullisen eksoottinen reissu todennäköisesti tulossa, eli sekä matkustuksen vuoksi näinä aikoina, mutta sitten sillä, että Bulgaaria on aika tuore järjestäjämaa näissä pyöräsuunnistusympyröissä. Ja sillä tavalla mielenkiintoinen käydä
paikoilla, eli siellä on 2 vuoden päästä MM-kilpailut. Me lähdetään vähän pienemmällä joukkueella kuin normaalisti, että kaikki urheilijat tässä niin kuin loppukaudesta ei ole nyt enää halukkaita matkustamaan sinne, mutta ihan odottavaisin mielin, ehkä isoin anti tosiaan sitten, että nähdään miten järjestelyt toimii ja minkälaista on sitten odotella MM-kisoja. Ja tosiaan kauden päättää sitten SM-erikoispitkä Kuortaneella. Bulgaria on varmasti monelle eksoottinen maa niin suunnistuksen kuin muunkin osalta, niin pystyykö Suomesta hakemaan semmoisia tyyppimaastoja tuohon Bulgarian kilpailuun? No ehkä nyt tässä vaiheessa niin päin, että lähdetään niin kuin avoimin mielin tutustumaan sinne ja sitten me ehkä haetaan sinne 24 MM-kisoihin niitä tyyppimaastoja, että tollain ehkä urheilijoiden näkökulmasta näin päin. Tänään nähtiin jännittävää ja tiukka pyöräsuunnistus. Kilpailu, Suomen Cupin 12 osakilpailu, sitten lokakuussa jännitetään vielä tuo pyöräsuunnistuksen Suomen Cup päätökseen. Kiitoksia katselijoille, toivottavasti nähdään sitten viimeistään ensi vuonna myös pyöräsuunnistuksen merkeissä. Kiitoksia ja hyvää iltapäivää. Moi!